tämähän on aina silleen, että kun odotetaan tähteä paikalle, niin se ei ihan heti tuu. Noin. Onks nyt? Nyt on. Artturi Kallio, pienien teknisten ongelmien jälkeen tervetuloa striimiin. Yes. Ensimmäistä kertaa varsinaisessa haastattelussa striimin alussa pyörikin tuo meidän treenivideo, ja siitä on jo vissiin 2 vuotta aikaa ainakin. Joo. 3. 3. Se on 2015. Joo. Joo. Ja olet nyt täällä, kiitoksia ensinnäkin siitä, että saisit paikallista, että ihan hirveän useasti ole podcasteissa tai haastatteluissa, jos mä oikein olen ymmärtänyt. Niin, viimeksi sunkaan varmaan. Niin, niin. Se oli se video. Me tehtiin se selkävideokin. Ai, meillä on 2. Joo. Totta joo. Ja tervetuloa katsojat, meillä oli ihan pieniä teknisiä ongelmia tässä, pahoittelut siitä, kun olin laittamassa striimiä päälle, niin mun tietokone meni bluescreenille ja sitten sen jälkeen kamera ei toiminut ja sitten sen jälkeen mikrofoni ei toiminut. Mutta nyt tämä on semmoinen hyvin hallittu kokonaisuus, tämä ei enää pitäisi hajota. Niin olemme nyt täällä ja tervetuloa sinne. Ja tuossa on Artturi chatti, että jos tulee jotain kysymyksiä, voidaan lukea siitä. Joo. Ja jutellaan muuten vaan niitä näitä kärsivällisyyttä. Mä yritän nyt olla koskematta mihinkään, että mikään ei hajo. Kerro vaikka alkuun niille, jotka sua ei tunne, kun olet bodyskenestä tuttu. Kerro vähän siitä puolesta, kehorakentaja, mitä muuta. Eli siitä kehonrakennuspuolesta vai muusta? No, voisit vähän niin kuin ihan mistä vaan aloittaa, vaan tavallaan ihmiset, jotka eivät. Täällä on paljon ihmisiä, jotka ei ole tietoisia, kuka sä oot, koska ei ole niin paljon kehorakennuskenosta. Tietysti kaikki, jotka kehorakennuksessa tietää sinun, ne tuntee, mutta miten olet esimerkiksi aloittanut harrastuksen ja sitä kautta kilpailemisen? Joo, eli siis niin, punttisalilla käynyt ja sieltä se on sitten lähtenyt ja 2013 taisi olla ne ekat kisat. Sitten oli 2015, niin mä oon 16 ja 17 kisannut. Ei kun en ole 16, 17. Ei kun sä kisasit 16 silloin ja sitten joo, viime vuonna olin ne karsinnat. Mm. Milloin ikänsä aloitit kuntosalin? Yläasteella. Eli 15 kesäisenä suurin piirtein. Samoja aikoja kuin minä. Joo, suunnilleen. Mulla on sellainen mielikuva, että ollaanko me käyty joskus samalla salilla Espoossa? Vai muistaaks me ihan väärin? Siellä yläkerrassa, Espoon keskuksen yläkerrassa. Oletko koskaan siellä käynyt salilla? En mä ole siellä käynyt. Okei. Okay. Mä jossain kävin klassikki, millä mä kävin. No siitä, ehkä sitten siellä. Joo. Mahdollisesti. Voin olla siellä. Joo. Niin sä oot sä yli 30 jo? 36. Niin sä oot vanhempi mua? Vanhempi. Okei. Okay. niin me ollaan kuitenkin samoihin aikaan aloitettu sali, eli parikymmentä vuotta kohta salia taustalla. No, tää on varmaan kiinnostavaa tietää ihmisistä. Ne, jotka tietää Artturin, tietää hänen niin kun, kokoluokkansa varmaan tämän hetken ja aikaisempienkin vuosien isompia niin painolta isompi kehorakentaja, eikö vaan? Painolta, joo. Että kisoissa sulla oli peräti 120, vai oliko 130 jopa? Olisiko ollut 123 siellä 2016 karsinnoissa, mutta se oli aika löysä. Joo. Joo. Niin, kun sä aloitit salin, minkä painon sä olit silloin, ja miten nopeasti alkoi tulla kehitystä, esimerkiksi milloin meni vaikka 100 kiloa penkistä rikki? Mä en muista, mitä mä painoin silloin, kun mä oon aloittanut, mutta kyllä mä oon vielä niin kuin 18-vuotiaan, mä oon painanut 72 kiloa. Kun oon ollut tämän pituinen, niin 72 kiloa. Joo. Et kyllä se ihan 50 kiloa tullut sitten. 60. Niin, 60 kiloa. Onko raskasta kantaa semmoista massaa, niin kuin, kun sä painoit 120-130 kiloa? Joo, ihan hirveetä. Siis nyt kun painaa vähemmän, siis ihan eri. Nyt on 111 nyt paino. Joo. Niin, siis ihan kuin olisi 20 vuotta nuorempi ja kaikki on helpompaa. Siis nukkuminenkin on helpompaa. Uskon. Istuminen on helpompaa, kaikki. Tuliko sulla jossain vaiheessa semmoinen niin kuin nopea painon nousu? Jostain 90-120, vai onko se tullut pikkuhiljaa ylös?
Kyllä se on aika pikkuhiljaa tullut, joo. Et ei ole, ei ole mitään sellaista niinku mitään hirveätä tota nousua ollut missään vaiheessa, tosi tasaisesti. Joo, joo. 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 Kun se voisi kuvitella, että jos nousee paino tosi nopeasti, niin silloin se on niinku kaikista raskain se olotila, kun sä et ole tottunut kantamaan sitä. Joo. Onhan mulla sitten ollut silleen, että mulla on ollut se iso paino. Sitten on tullut loukkaantuminen, ja sitten mä oon käynyt siellä pienessä paineessa, ja sitten se on noussut tosi nopeasti. Ja siinä on kyllä, no, ainakin verenpaineet on kohdalla. Niin. Joo. Niin. Muistatko sä vielä näitä tuloksia, se joku kysyikin tuossa chatissa, että paljon penkki jossain kohtaa, niin mitkä oli niin kuin ennätyspainot nuorena ja miten ne on sitten kehittynyt? Että onko mennyt jopa niin kuin hyvin aikaisessa vaiheessa isot painot rikki? Siis 220 mä ottanut nelosen. Sitten mä kokeilin 240 ja se ei tullut. Ykkönen. Joo. 220, se on mun ennätys. Milloin tää on tehty tää ennätys? Olisiko siitä joku 3 vuotta ehkä, joo, jotain sellaista. Joo. Siis jäähän vähän hävytön paino. Ei varmaan ollut edes kivaa. Vai oliko se helppo? Ei. Ei. Kyllä se oli niinku aika rankkaa. Joo, joo. No mites kyykky ja mave? Ootko koskaan koittanut? Kyykky ainakin oot. 300 mä oon vetänyt maasta. Se okay. Riitti mulle. Joo. En vedä enää maasta. Ja tota, kyykky ei ole kyllä mikään hirveän kova. Siis mä oon varmaan 200 kyykännyt joku 20 toistoa. Et se on niinku, ai se ei ole kova. Et sit, se on ihan älytä. Mutta siis niinku 20 mä en ole edes yrittänyt. Joo. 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 Niin, penkki on ollut sullakin aika vahva aina. Se on ollut sellainen ykkösliike. Joo. Joo. Jotenkin se on niinku ollut sellainen luonnollinen, niinku, että et jos jotain maveekin on joutunut hirveästi miettiä, että miten sä teet sen ja tehdä eri tekniikoita, niin se penkki on aina tullut. Joo, joo, joo. Kyllä. Kyllä, kyllä. Niin sitten, jos hypätään vähän aiheesta toiseen ja vähän aikakaudesta toiseen, toi loukkaantuminen on varmaan ajankohtaisin juttu nyt tässä. Se oli pari vuotta sitten, vai vuosi sitten. Se oli mitä tapahtui silloin? 2016 vuoden lopussa, joo. Jep. Mä työpaikalla kuntosalilla kaaduin, tipuin sellaiset, siis dippitelineitä. Mä olin vähän hölmässä asennossa siinä ja sit se ei ollut pultattu lattia ja sit se kaatui tälleen ja mä tulin sieltä vähän niin kuin voltilla alas ja sit mun nilkka jäi vielä, siinä on se alhaalla kun se on näin, niin siinä on se poikkirauta. Jep. Se jäi vielä sinne väliin. Ja mitä tapahtui? Patellajänne meni kokonaan poikki ja tota, sitten toinen nilkka murtu. Ja se polvi on nyt niinku ollut ihan ok. Sama jalka siis? Eri jalat. Eri jalat? Joo. Aha, joo. Joo. Ja tota, se polvi on ollut ihan ok, mutta nilkka on joutunut vielä 2 kertaan sen jälkeen sitten leikkaa. Eikä se ole vieläkään hyvä. Mut tota, ehkä siitä tulee. Oliko tämä tippijuttu, kun mä mietin, että tipissä ollaan niin kuin näin, ja sä heitit voltin siitä, niin onko joku tarina, mitä sä oot jättänyt kertomatta? On, joo. Enkä, se saa jäädä salaisuudeksi. Niin, joo, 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 joo. Mutta harmillinen juttu, ja sehän katkaisi sun kisa, niin kuin valmistelut ja kaikki siinä. Joo. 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 Sitten, siis mähän olin kuukauden sairaalassa. Sitten mä pääsin pois, niin mä olin pyörätuolissa. Sitten mä saisin pyörätuolin, mä olin kepeillä. Ja sitten sen vuoden syyskuussa vai elokuussa mä olin jo lavalla. Se oli vähän sellainen, kun mulle sanottiin, että nyt tää on niinku ohi, niin sitten oli pakko tietää, itselle näyttää, että kyllä mä nyt vielä pääsen sinne. Kärsikö siinä jotain? Esimerkiksi jalat, jalkojen treenaaminen tai jotain muuta? No, joo. Siis, jos nyt ajattelin, että kisat oli syyskuussa ja tammikuussa peteltiin vielä kävelee, niin kyllä se oli sitten niinku varmaan siinä heinäkuussa pääsi vasta alkaa treenaa niitä jalkoja kunnolla. Joo. Joo. Joo, joo, joo.
Pysytkö sä nykyään treenaamaan jalkoja, vai vieläkö se häiritsee se nilkka tai se polvi? Kyllä se nilkka häiritsee. Siis se oli jo yhdessä vaiheessa ihan ok, mutta sitten se leikattiin uudestaan se nilkka, sieltä otettiin se metallilevy pois. Ja sitten sen jälkeen siihen tehtiin ihosiirto, niin joka leikkauksen jälkeen sit siinä on ollut se toipimusaika ja sitten se on melkein niinku, ja leikattu uudestaan, että se ei ole niinku päässyt paranee missään vaiheessa. Toivottavasti nyt on sellainen vaiheessa. Joo. Mä laitoin jo mikkiä kovemmalle. Kiitos Jaketsi Twitch Prime subista, kiitos paljon. Niin on siis, niin kuin tää loukkaantumiset tuntuu tässä lajissa olevan niin kuin tosi läsnä. Onko sun mitään muuta sattunut koskaan ennen sitä salilla? Ja ne on semmoisia, jotka itse asiassa ei ole salilla. Töissä on ja sitten vapaa-ajalla, mutta salilla, toi on niin kuin ainoa, mitä salilla on mennyt. Joo. Töissä missä? Järjestyksen valvojana. Kerropa niitä tarinoita sieltä, mitä siellä on tapahtunut. Voisin kuvitella, että se loukkaantuminen tapahtuu jollekin muulle kuin sulle. Ei, siis itse asiassa se on siinä, kun tavallaan sä oot suht paikallaan, jos sä nyt seisot siellä ovella, ja sitten jos sä oot vielä kylmässä, ja sä oot siinä paikallaan kylmässä monta tuntia, ja sit sä nyt joudut ottaa jostain vähän kovemmin kiinni. Niin sulta menee itsellä jotain siitä. Joo. Et se ei mene siinä, että joku tekisi mulle jotain, vaan siis siinä, että mä lähden itse tekemään jotain, niin mä haen jotain itseäni siinä. Joo, aivan. Onko se sitten ollut jotain olkapää, forkkuu tyyppisiä? Jotain pohjetta ja takareitta. Siis joskus tiedätkö, jos on ollut joku siis oikeasti iso tyyppi silleen. Niin. Niin sit oot vähän jotain ristivyötä lähtenyt heittämään, niin siitä kun oot vähän rykässy, niin sieltä on sit pohja ja takareisi ja muuta lähtenyt niin kuin aina revähtänyt tai sellaista. Ei nyt mitään isoa. Pakko vielä kysyä, kun järjestyksen varmaan oot ja ovella, niin miten asiakkaat yleensä suhtautuu, kuitenkin sä oot aika raamikas kaveri, iso jätkä. Onko ne suostuvaisempia poistumaan vai itse, enemmänkin itse asiassa jopa uhmakkaita? Ei ne kyllä uhmakkaita ole. Että kyllä ne yleensä lähtee. Sieltä 10 metrin päästä voi sitten huudella. Teekö sä vielä ovihommia? Joo. Mä oon vähän eri muodossa, mutta joo. Joo. Voisin kuvitella, että kun sä oot aika semmonen, silloin kun mä ekan kerran tapasin, tai silloin kun me tehtiin se video, ja moni muukin, kun ei oikeastaan ollut nähnyt sua mistä koskaan puhumassa, niin mielikuva sinustahan vähän muuttui. Että ulkonäkö ehkä antaa olettaa, että olettamuksia. Niin. Ja sit sä ootkin hirveän rauhallinen ja semmonen sympaattinen kaveri. Ja voi sanoa, että tosi kohtelias. Ja muista, joku muukin sanoi salilla susta, että aina se Artturi, aina se juttelee ja aina se on kohtelias ja tervehtii, niin se on varmaan vähän semmoinen, että asiakkaatkin, niin mä tiedän, kuinka useasti saat puhumalla rauhoittumaa. Mutta voisin kuvitella, että sitten kun se tulee semmoinen hyvin rauhallinen vastaanotto, niin toinen rauhoittuu aika nopeasti. Joo, kyllä se vaikuttaa. Ja sitten niinku, mulla on aika pitkä pinna. Ja sitten kun on pitkään tehnyt, niin et nuorena sitä ehkä, se oli, saattoi olla jopa kivaa silloin 20-vuotiaana painii, mutta nyt ei jaksa enää. Niin, sä oot jo niin kauan tehnyt sitä. Niin. 16 vuotta. Melkein jo. Joo, 16 vuotta. Ei ole varmaan pitkän linjan ovimiehiä enää hirveästi edes olemassakaan. Kyllä niitäkin on, joo. Ylikin 16 vuotta? On. Okei. Okay, siis on tossa niinku, pari on tehnyt varmaan yli 30 vuotta. Oho. Onko se muuttunut se ovella työskentely niistä ajoista? Nyt jos ei puhuta mistään painimisesta, vaan siitä, että onko se muuttunut millään tavalla ja millä tavoin? Onhan se ihan hirveästi muuttunut. Siis ravintolat vaatii eri asioita nykyään. Ja sit laki on muuttunut. Et niinku, mä en tiedä, onko ne parempaan suuntaan, ehkä vähän huonompaan, mutta aikaisemmin
tai mitä kauemmaksi mennään, niin sitä enemmän niin kuin järjestyksen valvoi ovimiehiä arvostettiin. Nykyään se arvostus ei ole hirveän niin kuin korkeata. Ja sitten kun me ei saada mitään niin kuin tehdä ja asiakkaat tietää sen, niin ne käyttää sitä hyväkseen. Että niin kuin, ne tietää, että mitä tahansa ne nyt siinä niin kuin tekee muuta kuin käy meihin käsiksi, niin me ei saada tehdä mitään. Joo. Joo. Ja sit on se asiakaspalvelupuoli, se on niin kuin muuttunut ihan hirveästi. Et siihen täytyy panostaa ja jos et saa asiakaspalvelija, niin ei sulle ole töitä. Joo, ja sitten varmaan aika paljon tämä, niin kuin ennen vanhaan omistettiin se ovi, niin kuin sä olit yksin siinä. Mm-hmm. Nythän se on ulkoistettu. Joo, nykyään pitää olla nuoria ihmisiäkin siellä. Joo, siis stereotyyppisiä ovimiehiä ei monessa paikassa ole. Ei, kyllä se on muuttunut. Nykyään joskus aikoinaan niin ne meni kaikki rahat omaan taskuun ja näin. Ja nyt on vartioimisliikkeet ja aivan. Kaikki menee niin kuin kaikilla muillakin aloilla. Onko se vielä kannattavaa duunia? Ei. Koska mä oon kuullut ihan hulluja juttuja, miten paljon on voinut tienata siis ovihommista. Joo. Siis jos sulla oli joku suosittu mesta, sä yksin melkein pyöritit sitä. Siis sanotaan nyt sellaisia, ketkä on 20 vuotta tehnyt, niin jos niillä olisi se sama kokemus ja tietotaito, millä jollain muulla alalla, niin ne tienaisi paljon enemmän. Niin kuin nykyään. Et pikkuhiljaa on koko ajan mennyt alas. Joo, aivan. Joo. Näin se varmaan menee. Joo. Mm. No mennäänkö saliaiheisiin? Joo. Se varmaan kiinnostaa. No itse asiassa voidaan puhua ihan mistä vaan, mutta se on hauska vähän tutustua näihin muihinkin juttuihin. No oikeastaan itse asiassa ennen kuin mennään saliin, niin mitäs nyt voisi kysyä tyyliin? Niin on se melkein sanoit, jos olet ollut 6-20 asti ovella. Onko se aina, mitä sä oot tehnyt? Ei ole. Siis mä olin pitkään sellaisessa turvallisuusalan firmassa, missä mä olin myös yökerho-ovella, mutta me tehtiin niin paljon muuta. Oli yksityistilaisuuksia. Mä olin tällaisessa senioreiden maanantai-päivätanssit. Okei. Okay. Joo, että siellä oli ihan laidasta laitaa. Me tehtiin Nokialle oikeastaan kaikki niiden omien toimitilojen ulkopuoliset tilaisuudet. Joo. Niin me oltiin siellä. Okei. Okay. Siellä ei tarvittanut varmaan poistaa hirveästi ihmisiä. Ei. Chokeholdissa. Joo, se ei itse asiassa kuulunutkaan. Me vaan okay. katsottiin, että oikeat ihmiset pääsee sisään. Kyllä. Joo. Olisi käynyt armeija? En ole käynyt. Vapautus, siviili? Mä olin siellä 2 päivää ja sitten ne lähetti mut kotiin. Mulla oli mennyt silloin vasen nilkka. Se meni tosi pahasti. Mä pelasin salibändiä ja meillä oli treenit silloin. Ja mä juoksin laidasta ja sit mä pysähdyin. Ja se tossu oli niin pitävä, tiiätsä, että se jäi lattiaan näin. Ja sit, kun tässä on jalkapöytä, niin sääri jatko matkaa tänne. Sieltä meni sit kaikki mahdollinen. Eli oliko se sama nilkka kuin tää? Toinen nilkka. Eli sun molemmat nilkat ihan sökönä? No toi nyt on sellainen, niin kuin, että kyllä toi ei silleen arjessa haittaa, toi vanhempi vamma. Oletko sä harrastanut mitään lukkopaineita tällaista? Judoa mä harrastin silloin okay. nuorempana. Joo, voisin kuvitella, että nyt, jos olisi näitä vaivoja, ne voisi aika helposti tulla esiin siellä. Joo. Kun joutuu vääntää siellä matossa. Joo, ja toi nilkka on nyt niin, sitä ei päässyt kuntoon, tässä on niin jäykkäkin, ettei se niin kuin taivu mihinkään. Joo, ilkeitä juttuja. Joo. No, sitten mennään vaikka tuohon kisaan, ensimmäiseen kisaasi. Ja tämähän on sellainen ikuisuuskeskustelu, tämä Artturin kunto. Mm. Mitä sulla on itselläsi sanottava, että
Mistä se on jäänyt kiinni se, koska siis rakenne, lihasten koko, niin sehän on ihan poikkeuksellisen kova ollut aina. Mutta mistä on jäänyt se kiinni sitten se, ihan se viimeinen silaus, että se olisi ollut se overall-voitto? Niin, mä en oikein tiedä. Eka kisa, okei, mä olin silloin, olin kuumeessa, oli melkein 3-9 kuumetta ja muuta, mutta siis se vaan jäi liian lyhyeksi se dietti. Se olisi pitänyt olla pidempi, ei siinä ollut sen kummempaa. 2015, no mä voitin. Niin se oli se niin. Kevään kisa. Joo. Että siis olihan siinäkin vielä niin kuin monta kiloa tiputettavaa, mutta mä voitin. En mä tiedä, niin kuin, mun mielestä se riittää. Mm. 2016 siinä meni tankkaukset ihan päin persettä. Mä olin ihan sellainen nestepallo. Plus sitten mä en uskonut, että sitä tatuoinnin peittoainetta ei enää kannata laittaa. Ja se niinku syön sen erottuvuuden yläkropasta ihan täysin. Joo. Silloinkin oli vielä vajaa kunto, selkeästi. Ja sitten oli nyt tää 2017 karsinnat. Siellä mun mielestä mä olin hyvässä kunnossa. Mm. Kaikki sanoo, että mä olin löysä, tai mitä nyt on jostain netistä lukenut. Mutta siis, jos mut näki salilla silloin, viikko ennen kisaa, niin mä olin aika hyvässä kunnossa. Mm. Parhaassa kunnossa, missä mä oon ollut. Mm. Siinä taas mä väkisin halusin sen tatuoinnin peittoaineen. Ja se pilasi sitä yläkropan erottuvuutta. Mutta silloin oli hyvä kunto. Mulla oli reidet säikeillä ja perse säikeillä. Ja paljon sulla oli painoa silloin? Oliko se just se 120? 114. Se oli vähän alempi. Joo. Siis kun ei ole, siis siinä oli niin lyhyt aika treenata sinne kisoihin, niin ei ollut lihasta. Se oli sen loukkaantumisen jälkeen. Niin siinä ei niin kuin ehtinyt. Oletko sä koskaan jäänyt miettimään sitä, että oliko se elopaino, mitä sä oot pitänyt, kun sä oot niin kuin raskas sarjalainen? Että onko se koskaan pohtinut, että se olisi voinut olla se, että se olisi pitänyt olla niin kuin reilusti alempi? Että se sama lihasmassa olisi ollut siellä, mutta vähän pienempänä. Ja sitten helpommin päästä kuntoon. Olisiko siinä ollut mitään? Oletko sä koskaan käynyt esimerkiksi Akin kanssa käynyt asiaa läpi? En. Siis mä ajatellut sen niin päin, että mun olisi pitänyt olla painavampi. Okei. Ei siis silleen, että olisi ollut, siis että olisi ollut enemmän lihasta. Joo. Mut en mä ikinä ajatellut. Siis niin kun, se dietille lähtökunto ei ollut mulla ikinä niin kun huono. Ei se ollut mikään loistavakaan, mutta ei se ollut ikinä huono. Mut ne on sitten ne vikat kilot niin kun ollut tosi tiukassa. Mm, mm. Vedät sä muuten Alexander-diettiä tällä hetkellä? Joo. Niin se ei kuitenkaan osaamisesta kiinni, koska hänhän on nyt elämänsä kunnossa ja todella kireä. Niin, mitä me saatais, pitääkö sun saada joltain muulta se ohje? Nyt vittu meet sinne lenkille ja miten sä saisit itses omasta mielestäsi? Mitä siinä olisi tehtävä? Jos pitäisi katsoa sitä tilannetta, niin nyt jotain seuraavalla kerralla pitäisi saada parempi kunto. Mikä se olisi? Viime dietillä mä tein ehkä tunti vartti aerobista koko dietin aikana. Et siinä oli niin kuin 3-15 minuutin aerobista. Ei mitään muuta. Jostain syystä sillä tuli nyt paras kunto. Mä en tiedä, johtuuko se siitä vai mistä, mutta siis sen täytyy vaan olla siis pidempi ja tiukempi ja
sitä nälkää täytyy vaan nähdä. Niin. Mut nyt... Nythän on vähän eri kuviot. Nyt on eri kuviot. Sit, kerropa niin. Niistä, joo. Koska se voi, se, tätä on kysytty eniten, tätä kysymystä, mitä seuraavaksi tapahtuu, kisaatko vielä? Kerropa siitä. Tämä onkin ihan hauska, jos ei kaikki tiedä. Joo, eli siis kehonrakennus on nyt nähty. Ja nyt seuraavaksi olisi se classic physique. Ja mun pituudella mä saan painaa siellä 104 kiloa. Paljon sä oot pitkä? 184. Joo. Hyvänä päivänä. Ja jos mä oon 183, niin se tippuu. Tippuuko se? Ei se 5 kiloa tippunut. Mut siis melkein. Siinä oli tosi iso ero, että onko mä 183 vai 184. Eli mun pitää olla siellä niinku 183, muuten mä en mahu siihen millään. Mut joo, mut siis nyt on ihan uusi tilanne. Nyt ei ole niinku tavallaan millään mulle ei ole väliä kuin, että mä pääsen siihen painoon. Ja nyt sanotaan nyt, että jos mulla on se sama kunto, mikä mulla oli viime vuonna 114 kiloa ja siitä ottaa 4 kiloa pois, niin mun mielestä sen pitäisi riittää. Eli nyt käytännössä me nähdään se, mitä mä sanoinkin. Niin. Miltä sä näytät pienemmässä kunnossa. Mitä kerro klassifysiikistä. Kaikki ei vielä tiedä tätä uutta lajia. Sitä ei ole vissiin Suomessa vielä kilpailtu, vai onko? Ei ole vielä. Niin. Kerro vähän sen säännöistä erona kehorakennuksen. Eli siinä ei ole noita meidän poseeraus. Mitkä niitä nyt sanotaan? Speedot. Niin, speedoja. Vaan siinä on sellaiset mustat, vähän bokserimalliset sortsit. Jep. Ja sit siitä puuttuu pakollisista leveät, molemmat leveät selät ja ojentajapose. Okei. Okay. Se on huono mulle, että ne leveät selät puuttuu, mutta sille ei nyt voi mitään. Joo. Onko siinä vapari? Siinä on vapari, joo. Ja sitten siinä arvostetaan. Totta kai sun pitää olla kireä, niin kuin joka fysiikkalaissa, mutta siinä arvostetaan sitä hyvää mallia. Ja mun mielestä mulla on ihan ok. Mm-hmm. Tarkoittaako tämä, että sä et pidet ulkomaille kilpailemaan? Joo. Missä se seuraava kisa pidetään ja mihin sä tähtää? Siis tämä classic fysiikki, se on Roomassa. Siellä on sellainen kuin Kai Green Classic. Joo. Onko itse Kai Green siellä? Onkohan se siellä? Pakko olla. Niin, se. Hänkään ei ole kisannut vähän aikaa. Ei. Siis se voitti Arnold Classicin 2016. Mm. Eikö se ollut viikko? Mm. Joo. No, ihan tarkkaan seuraava. Vikille kiitos paljon Reesubista. Morjesta. Morjesta kaikille. Täällä on Arturi Kallio vieraana. Näillä puheilla ex-kehonrakentaja. Nykyinen classic physique. Tuleva classic physique -kilpailija. Ja iso ero on siis, että paino on jopa 20 kiloa alasempi kuin nyt. Joo. Ja sitten tietysti venytyskoneessa pitää olla ennen kuin niin mennään pitun mittaukseen. Eli älä kyykkää 300 ennen sitä, sehän vie mittaa pois. Joo. Itse asiassa monta senttiäkin sanoi joku, joka oli kyykkä. Oliko Markoko sen sanoi, että sä oot kasassa sen jälkeen? Joo. Mä muistan, että siis ne oli ne mun ekat kisat siellä 2013 Kultsalla. Mä nyt en ole ihan varma, oliko se niinku, pitikö sitä käsistä vai nilkoista, mutta siinä on ne portaat. Niin Ovaskaisen Mikko roikotti sitä Pekka kotipohjaa siellä. Klassikki bodybuildingissa. Joo, mun mielestä, eikö sillä ollut sille, siinä, että se ei olisi muuten mahtunut, se oli ihan älytä. Joo, en kuullutkaan tuollaista tarinaa. Joku kysyy vielä uudestaan, että miksi näin, Arturi, eli tämä kehorakennus jää nyt sitten toistaiseksi pois? Sanotaan näin, että vaikka
ei minkäännäköisiä terveysongelmia ole ollut. Niin, vähän niin kuin terveyssyistä. Ja siis se 130 kiloa, se on varmaan vähän niin kuin olisi lihava 130 kiloa, niin ei se ole kivaa. Niin pumppu, verenpaineet. Joo. Kaikki. Ja yleinen olotila. Siis se on ihan älytön. Jopa mulla, jos mä painan yli 90 kiloa, mä oon hyvin, ehkä kaksi kertaa elämässäni painon sen verran, sä oot ihan puuskutat. Joo. Ja nyt mä painan 88, mä oon ihan ok. Mm-hmm. En tiedä, onko se lihas muuttanut sit läskiksi tai jotain, mutta se ero on kyllä aika iso. On. Varsinkin, jos se tulee offilla, niin teko monella tulee, niin iso painon nousu yhtäkkiä. Niin siinä ei pysy kroppa kunto perässä. Että en yhtään ihmettele, että näin on. Joo. Et harva jätti iso äijä sanoi, että se on ihan mukavaa. Niin. Ovaskainen sanoi, treenivideoita ei ole vielä julkaistu. 5 teepaitaa aina mukana. Koska ikoinen niin paljon. Ja hänen ei ole ees isoimmassa kunnossa tällä hetkellä. Niin. Joo. Ja sitten se on, niinku, toi nilkkakin on sellainen, että mitä vähemmän painoa sille tulee, niin sen parempi. Jokaiset vieraat pitää kysyä, että ottaisitko mieluummin 30-senttisen kikkelin vai 60-senttisen hanskan? Vastausta odotellessa. Hanska on ollut aika lähellä. Toinen ei. Toi on paha, en tiedä. Joku vastaus nyt pitää. Jonkunlainen vastaus. Ei, kyllä mä sen hanska ottaa. Okei, no niin. Mä oon sanonut kaikille, että arvatkaa, kuka mun vierasta vastasi kikkeli. En tiedä. Allan Jokinen. No niin. Ehdottomasti. se tuli niin nopeasti, että mä en ehtinyt kysyä kysymystä loppuun. Että olishan se nyt siistiä. Mut joo, paljon sun hanska on siis ollut parhaimmillaan? 58 vai 57 se oli? 58,5 pumpissa. Joo. Kyllä. No, se on kyllä niin massiivinen kyllä jo käsi. Että. Ja oliko sulla hanskat muuten silloin, kun sä aloitit treenata, tuliko ne niin kuin mä muistan, kun olen puhuttu Mähösen pohkeista, jotka on siis ihan käsittämättömät. Niitä on tietysti syytelty, että mitä hän sinne on laitettu, mutta kun sehän ei pidä paikkaansa. Ei. Niin joku sanoi, että siinä oli joskus junnunakin jo ihan hirveät pohkeet. Eikö se ole tunnettu aika pitkään? Niin oliko sulla sama juttu, että hanskat on kasvanut niin kuin heti tosi isoksi? Ei. Tai ei ole? Ei. Okei. Okay. Ei. Mutta siis ne hanskat on ollut niin kuin tosi tärkeä juttu mulle. Että mä oon aina halunnut isot kädet ja sitten siihen on tehty hommia. Siinä tuli selkeä kehitys, kun mä vaihoin siihen, että mä treenasin ne 2 kertaa viikossa. Et vaikka mä treenasin kaikki muut lihasryhmät, niin mua voin treenaa 2 kertaa viikossa. Sitten mä taisin vaihtaa siihen, että mä treenaan ne 3 kertaa viikossa. Se lisäsi taas sitä kehitystä. Sitten mä opin vielä treenaa niitä oikein. Joo. Kerropa vähän lisää esimerkiksi, miten sä jaoit. Minkä tyyppisiä treenejä oli 2 kertaa viikossa kädet? Siis mulla oli periaatteessa mulla oli aina se 4-jakonen, se Dorian Yatesin, missä se rintahauis, jalat, olkapää, ojentaja ja selkä. Okei. Okay. Sillä mä niin kuin menin aina. Ja sitten se meni, se millä ne tuli 2 kertaa oli se, että se oli niin kuin rintakädet ja olkapääkädet. Ja sitten sinne tuli vielä selän jälkeen. Joo, aivan. Selän jälkeen tuli vielä sitten käsipäivä. Okei. Okay. Minkälaisia toistoja, sarjoja ja liikkeitä? No siis kaikki lihasryhmät, jos nyt ei niin kuin, ehkä jalkoja lasketa, niin mä uskon siihen, että pitää olla vaihtelua. Että pitää olla lyhyitä sarjoja, pitkiä sarjoja. Pitää olla siis kaikkia mahdollisia erikoistekniikoita. Raskaita painoja? Raskaita painoja. Joo, kyllä. Joo. Teet sä vielä raskaita painoja nykyisin?
No siis, joo, näille voimille raskailla painoilla, joo, mutta en siis, siis kyllä mä haluan aina välillä laittaa sinne niitä raskaita. Ehkä se on enemmän mennyt siihen, että niillä painoilla ei ole niin merkitystä, mutta kyllä ne raskaat on aina siellä mukana. Meneekö ne niin kuin pääliikkeessä? Siis että joku punnerus, kulmasoutto tyyppisesti vai ihan kaikissa liikkeissä? Ihan kaikissa. Okei, okay. Joo. Mikälaisia, nyt kun oot sä vielä Akin kanssa treenalla, mitä sä oot sieltä oppinut eniten? Just tuli näistä toistojen määristä, että aika heviä settiä, muistatko yhden videonkin, mikä Aki treenaatte, niin siinä oli vitusti toistoja mun mielestä. Varmaan sen, mitenkään mä nyt sen selitän. Siis sen, että jos treenataan etureisiä, niin tietyssä liikkeessä sä pystyt saamaan sen rasituksen sinne tiettyyn kohtaan sitä etureittä. Et jos mä haluan nyt sen tuohon sweepille, niin se on siinä ja se pysyy siinä koko sen sarjan ajan. Et se ei ole vaan silleen, että nyt mennään hakkiin, heitetään painot siihen, tehdään kymppiä ja toivotaan, että menee perille. Mm. Vaan se, että se ei mene sille yhdelle lihakselle, vaan tiettyyn kohtaan vielä sitä lihasta. Tai lihasryhmää. Joo. Toi on vaikeeta. Se on miten vaikeeta. Helvetissä sä saat, mitä sä teet, että sä saat sweepit eristettyä? Miten, onko sun jalat jotenkin eristetty tavallaan? Vähän paita ulos. Mä käännän vielä niin kuin ihan tuonne ulkosyrjälle. Mm. Ja sit kun mä lähden menee, niin menee alas siitä ja tulee ylös, niin mä vaan keskityn, että se menee sinne mahdollisimman paljon. Ja siis välillä on ollut sellaisia treenejä, että mä vaan harjoittelen sitä, että miten mä saan sen sinne. Mitäs siellä on? Onko siellä mitään kysymyksiä? Heittäkääs vielä. Heittäkää chattiin nyt jotakin kysymyksiä, voidaan, mä haen samalla toisen kupin kahvia, ne tulee tuohon alas. Vastailla vähän aikaa vaikka katsojien kysymyksiin tässä välissä. Joo, Kirkkonummelta on kotosi. Mistä rakkaus saliin lähti ensimmäinen? On tossa muitakin. Enkadu tatuointien ottamista. Welcome. Eikä ole mikraakaan enää. Seuraavat kisat on loppuvuodesta. Joo. No. Minkä ikäisenä eka tatska? Eka mä olisin ollut 27 ehkä, joo. Eli aika tiuhaa tahtia on tullut lisää sitten. Joo, mä otin ne kyllä sitten niin kuin, nyt mä en ole enää moneen vuoteen ottanutkaan, mutta mä otin ne aika nopeasti. Lempilihas treenata? Vaikea sanoa. Ei ole mitään lemppareja. Kaikki. Käytätkö mitään päihteitä? Varmaan alkoholi, tupakka. En. Kyllä mä viime kesänä kävin ulkona ja sitten 2013. Joo. No siinä on aika pitkä tauko. Monta kertaa nykyään viikossa treeniä? Mä yritän käydä silleen, että
mulla olisi 3 tuplatreenipäivää tauko. 3 tuplatreenipäivää tauko. Mut sit käytännössä se ei aina onnistu. Paljon hauksen paksuus oli 5-8,5 parhaimmillaan. Joo. Minkälaista progressiota natulle ja jako? Osaatko tuohon sanoa mitään? Progressio. Varataan sen niin kuin painojen nostamista. Niin, tai millä tavalla hakee progressiota? Voihan se olla, muutakin. Niin, siis... Mä en usko noihin juttuihin ollenkaan. Tai siis usko ja usko, mutta mun mielestä niin kuin noitten miettiminen, tiedätkö, nämä mekaaninen kuorma ja metabolinen vaurio ja mun mielestä ne voi heittää ihan romukoppaa. Siis mä en niin kuin näe mitään niin kuin, siis se niitten mukaan rupeaa tekemään jotain. Tai siis yleensäkin se, että sä laitat jonkun treeniohjelman monelta kuukaudelta Excel-taulukkoon. Ja sit sulla on siellä jaoteltu tietty jakso ja sit sulla on levot siellä ja muuta. Niin okei, se on hyvä suunnitelma. Mut ei se sun kroppa ja mieli mene sen Excel-taulukon mukaan. Et siis jos... Mitä sitten, jos sä tarvitkin lepoa aikaisemmin, tai sä et tarvii lepoa silloin, kun sä oot laittanut sinne lepoviikon, tai kevennetyn viikon, tai mitä nyt onkaan. Mm-hmm. Ja siis, niin kun... Väli sulla on hyvä päivä, kun sä meet salille. Väli sulla on vahva päivä, kun sä meet salille. Väli sulla on heikko päivä. Niin kyllähän sun pitää mennä sen päivän mukaan, ja tehdä ne asiat sen päivän fiiliksen mukaan. Sitten on niinku toi progressio, jos sillä nyt tarkoitetaan sitä, että jos sä laitat 2,5 kiloa joka viikko johonkin, niin ei sillä ole mitään tekemistä kehon rakennuksen kanssa, mun mielestä. Siis okei, sun voimat nousee ja saat lihasta samalla. Mä en edes sano, että sillä tavalla... Sä voit saada vielä enemmänkin lihasta. Mutta jos sä teet kyykkyä tolla tyylillä, tai sit sä teet kyykkyä sillä, että sä kehonrakennus tyylisesti treenaat, niin progressiolla okei, naturaali voi saada vieläkin enemmän lihasta. Mutta jos sun keskivartalo kasvaa 5 senttiä siinä samalla, niin ei se ole kehonrakennusta. Et sen takia mä en niinku... Ja sitten kuitenkin se on silleen, että mitä isompi se lihas se on, niin sitä vahvempi se on. Ihan sama millä treenityylillä sä oot sen kasvattanut. Et vaikka sä teet sen 30 sarjan toistoilla, toiston sarjoilla sä kasvatat sen lihaksen, niin se on silti vahvempi kuin niillä lyhyillä sarjoilla kasvatettu pienempi lihas. Mm. Niin. Mm. Et silleen mun mielestä niinku, hirveän monen aloittelijan ja vähän pidemmällekin edenneen pitäisi enemmän keskittyä siihen itse treenaamiseen ja siihen sen treenin perille menemiseen kuin just noihin asioihin. Ja hyvä pointti. Holkasihan Jukiakin, että alkaa taas kisaamaan. Toi on vähän vaikea varmaan kysymys niin kuin vähän itsellekin, että milloin kisata ja kuinka usein kisata ja miksi kisata? Miten sä saat itse esimerkiksi innostumaan kisaamisesta? Ei, en mä usko, että sitä saa. Kyllä se pitää tulla jostain. Et niin kuin... En mä tiedä, kyllä se pitää niin kuin olla siellä valmiina. Välillä mä oon aloittanut kisadietin sillä tavalla, että mulla ei ollut hirveät fiilistä.
mutta mä oon tiennyt, että se tulee sieltä kyllä jossain vaiheessa. Ja sit se on tullutkin. Sitten on käynyt silleen, että sitä ei ole tullut ja sitten mä oon niin kuin lopettanut sen heti kesken. Joo. Mutta niin kuin, että sit jos sitä ei ole, niin, niin kuin kyllä sä tiedät. Ei sitä kukaan muu voi sulle antaa. Tai etkä se ole väkisin sitä lähteä tekemään. Se on ihan totta, joo. Kenen bonarit fysiikkaa dikkailet? Kotimaa ja ulkomaa? No ulkomaan on hirveä määrä. Nyt tietysti kun on se classic physique, niin siellä on siis se Chris Bumstead. Se on mun mielestä tosi hyvän näköinen. Ja sitten on tietysti niin kuin Flex Wheeler on aina ollut sellainen. Joo. Ja Phil Heathkin oli silloin, kun se voitti eka olympian, se oli mun mielestä tosi, tosi tyylikäs. Mutta onhan se nyt siis, onhan se mennyt vähän sellaiseksi överiksi. Mutta siis mun mielestä sen pitääkin olla, se on kehonrakennusta. Siis se on överi. Ja mun mielestä se on niinku, tavallaan vaikka ehkä se on iteltä mennyt jo vähän niinku yli ja se ei ole enää niin sellainen tavoite. Ehkä se voisi unelma ollakin, mutta niinku kyllä mun mielestä mitä monsterimpia ne on, niin se mun mielestä se on sitä parempi. Koska sit tulee uusia sarjoja, niinku Classic Physique. Sinne voi mennä ne erilaiset, mutta niinku miesten pro-kehon rakennus, sen pitää olla sellainen freakki show. Ja niinhän se on ollutkin niin koko ajan, ainakin toistaiseksi. Joo. Joo. Niin ja sitten Suomen päässä onko nyt kiinnostavia kilpailijoita esimerkiksi tuleviin syksyn, tai itse asiassa parin viikon päästä järjestettäviin suomestaruskisoihin? Ei oikein. Siis ei millään pahalla ketään kohtaan, mutta ei oikein. Kotipohja. Sehän näytti nyt jossain kuvissa ihan eri ihmiseltä kuin aikaisemmin. Siis se oli niinku. Se on kehittynyt. Joo. Ja olen jutellutkin Pekan kanssa. Itse asiassa puhuttiin, että jos nyt vaan aikataulu täsmää, niin saatais kisojen jälkeen ottaa joku treenivideo. Koska siitä on pitkä aika, kun mä oon sen kanssa. Oikeastaan vaan yhden hyvin lyhyen videon tehnyt Pekan kanssa. Ja munkin mielestä on kyllä niin kuin todella mallikas tällä hetkellä. Se olisi sitten niin kuin syyskuun lopussa ehkä se matsku sitten. Minkä kone haluaisi tällä hetkellä? Ootko edes mitannut? Ei uskalla. Tulee vaan paha mieli. Tässä sanoo Kaktor sanoo, että itsellä aina suuri ongelma on se salille tai treenaamin lähteminen. Sitten kerran kun lipsuu, niin kaikki menee läskiksi. Onko mitään tipsejä, miten saisi motivaation ja tahtotilan pysymään kunnossa? Ei, siis noin se menee, kun sä pidät sen yhden ylimääräisen levon, niin lepopäivän, niin sit jotenkin sitä on vaikeampi menee. Mitä pidemmäksi se venyy, niin sitä vaikeammaksi se menee. Sinne vaan pitää mennä. Kyllä, kyllä. Mitään vinkkejä ekan tatuonin ottamiseen? Älä ota. Mielipide volyymitreenistä. Käytätkö? Joo, käytän. Ja siis, niin mä sanoin, se vaihtelu. Siis, kun me Aleksanderin ja Ronaldin kanssa treenataan. Tänä vuonna ei ole ollut yhtään sellaista identtistä treeniä. Aina muutetaan jotain. Usein ne on täysin erilaisia, okay, ne treenit. Mutta siis aina muutetaan jotain. Meneekö se siinä treenitessä vai ennen sitä suunnitellaan, mitä tehdään? Ei suunnitella etukäteen. Lihasryhmä. Sitten mennään sinne. Ja
Vähän sen fiiliksen mukaan. No, no fiilis on kyllä aina aika huipus, kun ne kaksi on mukana. Siinä on tota, ne on aina hyvällä tuulella ja ne on aina tsemppaamassa itteensä ja toisiaan. Niin. Joo. Tämä Ronaldo on kyllä aika kova. Se siis, on. Se, niin kuin, siis mä en ole nähnyt tommosia käsiä kellään Suomessa. Suomalaisista, Suomessa kilpailevista, sanotaanko nyt sitten näin. Eikö hänkin ole, onko hän sama, onko hänkin tota sieltä? Kuubasta. Hän on Kuubasta. Joo. Ja Alexander on Dominikaanista. Joo. Jep. Mennäänkö hän mennä kilpailemaan Ronaldo siis? Toivottavasti olisi tota Mr. Universe. Mhm. Olis, tota. Ja semmoinenkin on vielä olemassa semmoinen kilpailu. Joo. Onko mutta se kenen alla? Nabba. No, se on Nabba. Onkohan niillä 70-vuotis kisa tänä vuonna? Onko se sama Mr. Universe kuin Miss Arska? Joo. Se on se sama. Se on Nabba. Alkuperäinen. Ahaa, joo, joo. Joo. Just, just. Ja se on, niinku, se on kyllä vaikuttavan näköinen äijä. On. Siis. Ja silloin vielä niinku paljon heikkouksia, mutta nyt se on saanut niinku esimerkiksi etureidet ja pohkeet on tosi paljon kehittynyt. Joo, joo, totta. Ronald, mikä se sukunimi? Ramos. Ramos, joo. Jos katsotte Instagramista Ronald Ramos, niin tota, ehkä näittekin sen, se oli viime vuonna. Vai, eikö joo, viime vuonna taisi kilpailla. Eikö keväällä. Tämä oli tämä, eikö keväällä oli keväällä tämä uusi, voitti, joo. Uusi sitten se, joo, se, laji, joo. Sitten se kisasi vielä siitä pari viikkoa sen jälkeen ja voitti senkin. Ja. Haluatko, sä et vissiin käytä nuuskaa. Ei jos äiti kattoo. No niin, sä vastasit, en käytä päihteitä, se rikottiin tänään. Mitäs tässä on? Mitä mieltä oot omalla painolla treenaamisesta? Itelle meni rykies välilevyä nyt kyllä kunnossa, kuvan punneruksia leukoina myös. Paino tullut 10 kiloa, mutta tosi tikissä kunnossa at the moment. Siis kyllä se on mun mielestä tärkeetä. Ja siis mun mielestä, niin kuin, mun mielestä aina se pitäisi aloittaa, tiedätkö, sillä. Siis että sä jaksat tehdä dippejä, jaksat vetää leukoja. Siis se on mun mielestä niin aina hauskaa, että siis tuo tehdään jotain jossain rintaprässissä, jotain pudotussarjoja. Ja sitten jaksat tehdä punneruksia. Niin, mm-hmm. Kyllä mun mielestä niin kuin punnerukset, dipit, leuanvedot, ne on se niin kuin pohja kaikelle. Joo, joo. Teitkö muuten skidinä kotona? Joo, tein paljon. Sama juttu. Joo. Mä olin vielä kesät veneellä. Joo. Mä olin sellainen katamaraani ja siinä on sellainen neliömuotoinen luukku, mistä mennään sisään sinne. Mm. Ja mä tein siinä aina. Joo, joo, joo. Uskotko, että siitä on ollut hyötyä, että on niin kuin jumppailu omalla painolla nuorena? On. Joo. Sama juttu. Mä oon sitä itsekin puhunut, että kun tosi aloittelijat, nuoret, mm-hmm. kysyy, miten aloittaa sali, niin mä oon kyllä sanonut, että jos ei nyt ihan salille vielä mene, niin kotona keksii aika paljon erinäköisiä joo. juttuja. Jos vaikka ne pienet punnuksetkin on, niin niitähän mm-hmm. sitten, muistatte semmoiset muoviset, joo. niin meillä oli semmoiset 3 kiloa, niin sitten ne otettiin silleen niin kuin molemmat päällekkäin. Silleen ristiin. Ristiin, joo. Ja sitten joo, nähtiin hauiskeita. Ja tota, mitä kaikkea muuta niille keksikään, reppuun laittoi kaikki mm-hmm. ne painot ja sitten näin. Keksi aika ja jos rekki tankoo, niin sitten melkein kaikki on mahdollista. Joo. Että, paitsi nyt ehkä joku, en tiedä, joku veto voi olla vähän vaikea niin kuin mm-hmm. alhaalta päin tuleva. No joo, ehkä senkin onnistuu jollain painolla. Ja sitten mä oon tästä keskustellut, onkohan se Lembärin kanssa, jo useiden eri ihmisten kanssa, jotka on harrastanut yleisurheilua ja spurttaamista, juoksemista. Sprinttaamista siis. Mm-hmm. Ja tota, et kun on nuorena aktivoinut niitä lihaksia just tämmöisillä räjähtävillä jutuilla ja tämmöisillä. Jari, Leskisjari, sama homma. Että se on niinku vienyt, tuonut paljon hyötyä sit salitreeniin. Eli hermotus on helpompaa ja tuntuman saaminen. Että jos joo. lähtee ihan nollatilanteesta, niin aika hyvä pointti. Että kannattaisiko ensiksi vaikka vähän yleistä mm-hmm. kuntoa ja lihasten hallintaa ja joo. kropan hallintaa ja sitten viedä se sinne salille. Voidaan löytyä nopeammin liikkeet. Joo, siis niinku räjähtävät kyykyt, kyykkyhypyt ja loikat mm-hmm. ja kaikki tuollaiset. Jep, jep. Joo, näin se on.
Joo, se oli Ronald Ramos. Se on vastattiinkin tuossa. Haluatko sä kertoa tuon tarinan? Se löytyy sieltä Facebookista. Miten mieltä olette striimaamisesta ja pelaamisesta? Siitähän juteltiinkin tuossa keittiössä vähän. Mä en oikein ikinä päässä tuohon. Siis pelaamiseen mukaan. Mä joskus pienenä, siis kaverin luona käytiin pelaa Nintendoa, mutta mä en ole vaan jotenkin syttynyt siihen. Ja sit, en mä tiedä, ei ole oikein ikinä. Mm-hmm. Ja sit kun kuuntelee Markusta, niin ehkä se on ihan hyvä, ettei ole. Kerrotaan tuonne mulle salilla. Jukka, no, me just voitettiin yksi iso joku monsteri. Mä sanoin, aha, mitä? No kuinka se kesti? 12 tuntia. 12 tuntia grindas Vovissa jotain isoa örkkiä. Joo. Mä en tiedä Vovista itse niin hirveästi, mutta se voi viedä aikaa. Mä yritin sanoa Markuksen tänne pelaamaan, mutta se on se sanonut, että kyllä se tulee, mutta se ei, okay. Nyt, ei ole saatu tuota aikaiseksi. Nyt olisi varmaan ihan hyvä hetki, kun on tullut joku ilmeisesti päivitys siihen. Mutta striimaamisesta puhuttiin, ja sitten sulla oli, onko se vielä semmoista, mistä sä voit puhua, tämä Aleksanteri kanssa tehtävä juttu? Ei. Joo. Ei. Mutta että some nyt on semmoinen juttu, että se on aika kehorakentajalle vähän semmoinen välttämättömyys, jos haluaa siitä rakentaa jotain yhteistyöjuttuja ja tällaisia. On joo. Että se on, ei enää voi olla semmoinen, tai voi, mutta se on aika omaa kustanteista sitten. Joo. Et ihan vaan omalla kellarisalilla treenataan. Kerran vuodessa tullaan niin. Näyttämään lihakset. Niin. Mitä tykkääkö sä olla esillä? Tai niin kuin, että koet sä sen haitaksi vai mahdollisuudeksi? Tavallaan vähän molempia. Siis silloin, kun sä oot hyvässä kunnossa, kyllähän sitä on kiva laittaa kuvia. Mutta sitten, kun ei ole sitä fiilistä, että on niin hyvässä kunnossa, ja sitten jos olisi tietysti joku, joka vaatisi, että sä laitat tietyn määrän jotain. Totta. Sitten tulee nopeasti se stoppi, että nyt ei kiinnosta. Joo, aivan. Likadu, I don't know why I'm watching, been looking for 5 minutes now, but I can understand what you are. This is a Finnish bodybuilder, Arturi, and... We are just having a talk of bodybuilding, training, and everything. You can, Likadu, you can Google if you check the title of the stream, Arturi Kallio, so you can see his competition photos. Nähdäänkö tänään tuplat Arturilta? Mä sanoin jo ovella, että mä oon vähän pettynyt, kun se on hihatonta paitaa päällä. Onko Arturi somea? Kyllä on Instagram. Instagram, Arturi joo. Kallio nimellä taitaa olla. Jos joku mode on siellä, niin voitte linkata tuohon Arturin IG:n. Tai Tomser, tietysti. Mitä Arturi tekee työksi? Hän on ovella. Ja salilla. Perinteistä kysymyksistä on kysytty, joo. Vastaus oli 60 senttinen hauvis. Tai oikeastaan 2,5 senttiä lisää hauvikseen. Se niin. On se vastaus. Onko Arturi ollut ikinä pro-ura mielessä? On. Jossain vaiheessa on vähän hiipunut. Nyt tuli toi classic fysiik, niin nyt se on taas mielessä. Mä oon niitä YouTubesta kattunut aika paljon niitä, mistä pro-kortti on ollut jaossa. Ja siis niin kun rakenteen ja lihasmassan puolesta. Mun mielestä mulla on aika hyvät mahdollisuudet saadakin se. Että se on vain se kireys. Että jos mä luulen, siis tuo Roomakin, jos mä oon kireä, niin, tai sanotaan näin, jos mä pääsen siihen painorajaan, niin mä uskoisin, että mä saan sen kortin. Joo. Mä oon ainakin, silloin kun sä kerroit mulle, tästä on vähän aikaa, mä olin ainakin ihan silleen, että tuo on helvetin hyvä juttu.
En sen takia, että mä haluaisin nähdä sua keholavoilla itse, ei sen takia, vaan se, että jotain uutta, joku uskaltaa kokeilla jotain uutta. Niin vähän tuntuu siltä, että en puhu muiden suusta tätä asiaa, mutta ei vaan niin kuin haluta koittaa mitään uusia mahdollisuuksia. Niin. Mun mielestä, mun on pakko sanoa, että mun mielestä Broidikin olisi ollut hyvä klassikfysiikissa. Joo. Ja helvetin niin kuin näyttävä varmasti olisi ollut siellä. Mm. Kuitenkin semikapea vyötärö ja leveä selkä, ei nyt välttämättä hartiat. Ja, no okei, ojentaa pose on hänelläkin yksi parhaimmista, mutta tuplat takaa vissiin on, eikö se ole posena? On, joo. Ja sitten Mikal on se, että kun se on klassik fysiik, niin se on aika klassik se koko mielestä. Niin, aivan. Mm-hmm. Mutta Mika on vastannut mulle tälleen hyvin rehellisesti. Bodaus on se laji, minkä se aloitti, all the way. Et se on niin kuin tärkeetä. Et se, ja ymmärrän kyllä toisaalta, että kohta se alkaa olla jo niin kuoleva laji lainausmerkeissä. Että en tiedä onko, tämä nyt oli vaan heitto, mutta et niin kuin tiettyjen asioiden takia ja näin. Onhan siinä se, että kun on se sortsesarja, sitten on classic bodybuilding, nyt on classic physique, niin se, sinne on niin paljon helpompi päästä tavallaan. Okei, siinä tulee ehkä vielä se rakenne niin kuin raadollisemmin vielä, että jos sulle ei ole sitä rakennetta, niin classic fysiikissa sulle ei ole mahiksi. Mutta sitten jos sä katot nyt vaikka sitä Chris Bumsteadia tai Big Ramia, niin se Big Rami on niin kaukana, että ei se ole kenelläkään niin kuin sellainen realistinen. Totta. Ennen oli vaan kehonrakennus, niin sen oli pakko päästä sinne. Jep. Nyt sulla on niin kuin tavallaan sellaisia, en mä nyt sano, että helpompia, mutta niin kuin erikoistuneempia. Mm. Koska jos ajatellaan vaikka shortsisarjaa, niin ei nyt kaikki kilpailijat, mutta aika monet oli semmoisia, jotka ei olisi ikinä harkinnutkaan kehonrakennusta, mutta kun se mahdollisuus tuli, niin siellähän on ampiasvyötäröä ja leveitä hartia ja pitkää ukkoa siellä pepsonet hymyineen, niin yhtäkkiä, mistä ne tuli ne kaikki? Joo. Ne on aina ollut siellä, mutta nyt ne vain sai mahdollisuuden esiintyä. Meilläkin on tosi kovia ollut mensfysiik-kilpailijoita. On vieläkin. Mutta sekin on kyllä, siis jos katsoo niin kuin ekat mensfysiik SM-kisat ja sitten vaikka viime vuoden, niin onhan se mennyt ihan hirveästi eteenpäin se laji. Siis rakenteelta ja lihasmassalta. Joo, kyllä. Toki tietysti ihan perisuomalaista voittajaa ei ole niin paljon enää siellä. Ei niin paljon, joo. Katsoo Sherkoakin, niin onhan se niin käsittämättömän mallikas kaveri. Mm. Voisi sopia ihan kehonrakentajaksikin helposti. Vielä yksi kysymys. Mä oon kysynyt tämän Markoltakin ja ihan vaan pohdintaa, että jos muistetaan 90-lukua, tai en nyt ihan tarkkaan muista vuosikymmentä, mutta meillä oli niin kuin Godzillaa ja Boogia ja muuta. Ja ne oli aika isoja ukkoja, eikö vaan? Siis tällaisia niin kuin aika pitkiä ja raskassarjaisia. Jotenkin tulee sellainen olo, että sellaisia ukkoja ei nouse keholla voida enää hirveästi. Pois lukien niin kuin sinä, mutta sähän olet niin kuin isompi kuin ne. Niin mistäköhän sekin johtuu, että isojen ukkojen kehorakennuksen osalta on tuntunut sellainen pieni kato. Ja nyt puhutaan isoista miehistä. Siellä on vaan tämmöisiä mun näköisiä kotipohjia ja pikkumiehiä. Älkää ottako tätä tosissaan. Niin, se on jännä. Siis, tiedätkö, mä en tiedä, se olisi jännä niin kuin nähdä, että laittaisi antiin sinne niiden kanssa hamon. Niin. Mä luulen, että Antti voittaisi ne. Mä en tiedä, mutta mä luulen. Joo. Vaikea sanoa. Mutta olihan siinä oli jotenkin sellainen erilainen niin kuin muutenkin, kun oli se, mikä lehti se nyt olikaan silloin. Body vai Bodaus. Joo. Taisi olla. Ne oli siellä ja sitten
sun piti saada se lehti ja sit sä näit ne sieltä. Joo. Ja ne oli siellä. Totta. Ja sit taisi joskus tulla telkkaristakin niitä kisoja. Niin se oli vähän sellainen erilainen, kun nyt sulla on Instagram ja siellä on 40 suomalaista. Ja sitten on noita ulkomaalaisia niin paljon, niin ne ehkä katoo sinne silleen. Että silloin oli noi ja niille oli ne lempinimet jokaiselle. Ja... Mm. Totta. Totta. En mä tiedä, tämä on vaan spekulointia. Mm. Voikohan se olla, että tämä vaatimus olla esillä somessakin koko ajan jonkun verran ajanut jotakin ihmisiä pois siitä lajista. Varmasti, joo. Et kun se on vähän, tuntuu vähän siltä, että se on semmoinen elinehto, että se on, tuskin se nyt tuomareihin vaikuttaa, mutta sanoit sä mulle siitä, että, vai Ovaskainen sanoi mulle siitä, että kun sulla on tietty odotusarvo, se on nähty niissä kuvissa ja muualla, niin siinä on pieni etu. Koska ne odottaa näkevänsä sut ja ne niin kuin katsoo jo sua sillä silmällä, kun ihan täysin puun takaa tullut treenaaja, joka sitten tulee sinne, ellei sen tossit ylivoimaisesti paras, niin kuin Sihvonen vaikka oli. Niin, jos Sihvonen olisi ollut esillä tosi paljon, niin olisiko se voittanut Killeen silloin? Luultavasti. Tai ehkä ei, en tiedä. Mm. Niin. Kyllä mä luulen, että se vaikuttaa. Mm. Niin. Tavalla tai toisella. Niin. Niin. En tiedä Joo. sitten kumpaan suuntaan. Mitäs tuolla on vielä? Arturi on varmaan mun päänkokoiset olkapäät. Ne on aika isothan ne on. Helvetin hyvän näköinen kauluspaita. Mistä on ostettu? Netistä on tilannut. Joku sellainen kehonrakentajille tehty tämä malli. Isältä ja pojalta. Eikö Aleksander sanoa sinua aina isäksi? Faija. Faijaksi, joo. Faija. Kumpi voittaa, voima vai tekniikka? Tekniikka. Eikö loukkaantumista mitään haittaa treeneihin? No sitä vähän käytiinkin, mutta kerro vaikka uudestaan. Kyllä siitä jäi. Joo. Nimenomaan se nilkka, ei se polvi. Vai molemmat? Sanotaan, että salitreeniin se polvi ei enää silleen vaikuta. Mutta ei siinä niin kuin enää juosta. Joo, Tane, morjesta. Ja joo, me tuossa vähän vastattiinkin tohon niin kuin kysymykseen, niin että mistä jäi viimeinen silaus kiinni. Pidempi, tiukempi dietti. Mutta sitten taas yksi voitto kuitenkin. Kuka on tämän hetken potentiaalisin bodaja Suomessa, joka tulee menestymään pro-tasolla? Se on se lyhyt poika sieltä jostain Lapista. Kemppainen vai? Joo. Niin, joo, kyllä, joo, kyllä. Joo. Siis... Lyhyt poika. Helvetin iso äijä. Joo. Kehittynyt hyvin. Kaveri näyttää leffasta. Oletko koskaan tota puolta miettinyt, että olisit niin kuin filmitähti lainausmerkeissä? No ehkä filmitähti, mutta kyllähän sitä varmaan tietynlaisia rooleihin voisi sopia jossain leffoissa. Joo. Rendel kakkoseen tuut sinne, se on se loppuvastusta, oot sinä sitten. Okei. Okay. Millaisella autolla ajelet? Hyundai i20. Onko Arturin olkapäät koskaan vaivannut, kuitenkin kovia rautoja kolistellut penkissäkin? Siis mulla on olkapää leikattu kahteen kertaan, mutta siellä oli joku sellainen kai synnynnäinen olkaluun pää. Siellä oli sellainen ganglio, eli sellainen onttokohta, niin sitä täytettiin sitten sellaisen luumassalla. Okay. Mutta se ei niinku liittynyt, se ei ollut mistään treenaamisesta tullut. Solidity, kiitos paljon. Hieno nähdä
Arturi striimissä lisää vaan matskua somen, on ilo seurata. Tsemppiä. Arturi sanoi, että se on pelannut viimeksi Nintendo. Paljonko syöt kaloreita alimmillaan dietillä? ~350 grammaa protskua päivässä. Siinä kaikki. Pelkkää proteiinia? Joo. Oho. Jesus. On vissi vähän nuppijumissa silloin. Joo. Toimiiko sulle siis VH, siis tämmönen keto? Toimii. Siis kyllä se niinku yleensä siihen loppuun on sen vaatinut. Että niinku ne vikat rasvat on sieltä lähtenyt. Pieni auto on isolla miehellä. On, Jere, on kisasuunnitelmia. Classic Physique olisi seuraava kilpailu Roomassa. Mitään muita harrastuksia, jos bodausta ei lasketa? Muita ei oikeastaan harrastuksia. Ne menee sitten oikeastaan koirien ja Rebekan kanssa loppuaika. Olisiko painiottelu? Ei. Työn puolesta tulee painittua. Millaista ongelmaa sulla oli polvissa? Oletko muuttanut niiden myötä treenityyliä? Eli siellä oli se loukkaantuminen, mutta niin, onko siitä muuttunut se? Onko se näkynyt sitten treenityylissä? On. Mä yritin vielä sen loukkaantumisen jälkeen tehdä niillä raskaammilla ja lyhyemmillä sarjoilla. Mutta sitten mä huomasin, että kun mä teen vaan tosi pitkään, siis jopa 50 toistoa, niin sillä mä sain melkein ne samat massat sinne reisiin takaisin. Jugi kattoa. No se voisi kyllä lähteäkin jo. Ehkä Arturi en saisi ylös. Ei tää kauluspaita varmaan repeä, kun siinä on sitä elastaa, niin mä voin kuvitella. Se on jo ainut ja oikea. Puuvilla olisi vähän eri juttu sitten. Oletko koskaan teetettänyt pukua itsellesi? On Taimaassa joskus tosi kauan sitten. Joo. Se oli itse asiassa aika hyvä. Joo, ja se on varmaan pakko. Ei noin hanskat mahu mihinkään muualle. Joo. No mäkin olen itse asiassa Taimassa tehnyt yhden puvun. Se oli joku 150 maksaa. Joo, ei ole kallis. Se on ihan ok. No joskus kuulemme vielä halvempiakin. Tai saattaisin sen vieläkin, jos se kangas on... Niin kuin, niitä on vieläkin parempia tarjouksia, mutta jos haluaa vähän paremman kankaan. Mitä kouluja oot käynyt? Lukion mä oon käynyt ja... Sitten... turvallisuusalan koulutuksia aika hirveän määrä. Joo. Onko se vaatimus siis vai ihan vaan? Se oli se vanha firma, missä mä olin. Hmm. Se lähetti mut sit niinku se pomo sieltä melkein niinku kaikkea mahdollisia. Joo. Lemppari safka tai safkat. Niitä on paljon. No, anna tulla. Siis mitä kaikkea. Mä tykkään pizzasta ja hampurilaisesta ja tortilloista ja pihvistä. Ja... Aikalla samat mulla itse asiassa. Joo, kyllä mä niinku kaikki... Tuossa melkein tuossa järjestyksessä itse asiassa. Joo. Kebab ei nyt niinkään. Kyllä sekin joskus menee, mutta niinku... kyllä mä tykkään aika monesta ruoasta. Syötkö sä nyt, niin kun, jos otetaan offi, syötkö sä silloin puhtaasti vai meneekö useastikin herkkuja tai tämmöistä pikaruokaa? Aina välillä, mutta sitten mä huomaan sen, että kun mä syön sitä jotain, niin sitten multa jää taas pois niitä oikeita ruokia. Mm. Ja se on pois siitä kehityksestä ja se paino tippuu ja... Että niinku, kyllä mä niitä syön, mutta niinku,
En mitenkään hirveästi. Sitten kisojen jälkeen sotaserio, silloin menee niinku... Susi, se unohtuu. Niin joo. Siitä mä tykkään. Ootko vetänyt ennätyksiä, paloja? Te kävitte silloin sen Arton kanto kanssa. Ja sulla luki siinä otsikossa, että Arto Vainio ja 100 palaa. Niin senköhän mä... Olisiko se ollut 112? Oho. Joo. Artohan ei syönyt 100. Ei, se, niin, mä sain sen tietää vasta jälkikäteen. Joo. Sitten mä oon vähän harmitti, että mä joudun syömään ne kaikki. Mä kysyn Artolta, että miksi sä syöt jauhelihan raakana? Niin se vastasi, no sehän olisi liian hyvää, jos se olisi paistaa sitä. Että okay. Sitä se olisi liikaa. Että se syö vieläkin sen, tai en tiedä nyt miten dietillä, mutta joo. Kilon riisiä päivässä, kuivapaino. Kuivapaino, no niin. Ja en tiedä kuinka, oliko se kilo jauhelia raakana. 36 joo. Ikä. Keke, ei mitään. Kiva, että olet paikalla. Matkusteletko paljon, jos niin onko ulkomailla paikallisilta tullut hauskoja reaktioita, kun olet noin massiivinen? En mä hirveästi matkustele. Aikaisemmin mä kävin useamman kerran. Mä kävin silloin Taimaassa ja Sri Lankassa, mutta siis tuolla siis kaukokohteessa. Ja siis eihän siellä saa olla yhtään rauhassa. Nyt on ollut enemmän noin kaupunkilomat. Mä oon Roomassa ja Barcelonassa käyty tänä vuonna. Ne on ollut kyllä ihan mukavia. Kukas? Artollakin oli pienestä kiittää sun pro-korttia Tanskan kisoista. Näin taisi olla, joo. Joo. Ketäs veikkaat tuleva Mr. Olympia? No mä toivon, että se olisi Cedric McMillan, mutta se ei ole kunnossa. Se on vähän niin kuin minä. Siis jos se olisi kunnossa, niin se voittaisi. Mm. Se on aika showmies. Siinä on aika, joo. Se on joo. Aika showmies. Joo. Ja mä tykkään, joo, sekin on pitkä ja sillä on hyvä rakenne. Tavallaan mä toivon, että Phil Heath ei voittaisi. Mutta jos se on paras, niin totta kai sen pitää voittaa. Mm. Mutta kyllä mä toivoisin, mutta sitten jotenkin tuntuu, että ne muut on siellä niinku jotenkin liian kaukana. Mutta siis onhan siellä nyt ihan hurjaa kehitystä ollut. Siis se on se Brandon Curry ja Nathan Diaz ja niitä, ketkä on siellä. Onko se Kuwaitissa? Mm. Joo. Jaa, no on se, mikä sen salin nimi onkaan? Oxygen. Oxygen. Joo. Oxygen Gym. En tiedä, katsotaan. Joo. Joo, McMillan on, se on kyllä ihan, se on kyllä näyttävä. Mä en tiedä sitten, pärjääkö se lihasmassassa sitten. Kyllä se, siis enitenhän sillä on lihasta. Joo. Ei ehkä pituuteen nähden, mutta kyllä se niinku... Jos ne tekee tuplat edestä ja Winkler on siinä vieressä, niin mä luulen, että Cedricillä on isompi käsi. Mm. Mutta se on vaan niin paljon pidempi, että se ei niinku... Totta. Niin viimeksän Big Ramy oli sitten se, Ramy oli se haastaja. Niin. Mutta Monakkikin tuli aika kovaa takaa sieltä. Joo. Joo. Mielestäni se on aika potentiaalinen. Joo. Mutta nythän jo viime kisassa Winkler meni Monakki edelle. Okei. Okay. Joo. Aika erikoista. Joo. Siinä on aika rujoa. Mutta se on parantanut sitä koko ajan, mutta ei se mun mielestä niin kuin Mr. Olympialta näytä. Ja sitten jotain siinä Bikramissa siltä puuttuu tai jotain, en tiedä.
Mm. Se on aika semmoinen, se on läiskitty liha siihen, kun savea. Mutta sillä on kyllä faninsa sillä, mutta mä taas toisaalta tiedän, että johtuuko se siitä, että ne ei vaan halua, että Phil Heath voittaa. Niin. Että sit kun mä katsoin niitä kuvia ihan objektiivisesti, niin kyllä mä silti dikkasin, että tästä huolimatta, niin, niin tuplat takaa oli vieläkin se kaikista näyttävin. Joo. Eniten erottuvuutta ja syvyyttä. Mm. Miten ilta on mennyt? Kiitos ihan hyvin. Tässähän tämä vähän kiireinen treeni oli. Nähtiin vielä salillakin Arturin kanssa. Artur lähti ekaksi ja sitten minä. Kuvaitissa turpoa porukka enemmän kuin muualla. Hyvät sponssit. Molempien idolit. Onko sulla ketään idolia? En mä tiedä. Ei. En mäkään osaa sanoa. Mä tiedän, että jotenkin, mä en tiedä, musta on vahva sana se niin kuin idoli. Niin. Niin. Varmaan ehkä, jos pitäisi niin kuin vastata tiettyjen kategorioiden, niin sitten jotain näyttelijöitä niin, mä katson ylöspäin. Ja Arska on tietysti ollut elokuvissa lapsuuden ajan ja kehonrakentajanakin tosi, seurasin paljon sitä ja katsoin sen vanhoja kuvia. Ja... Joo, ja politiikassa. Ja... Niin. No, Arskalla mä ajattelin, että politiikasta ei ole. Siellä ei ole idoli. Ei siellä, mutta siis... Mutta joo, niin sitten tästä kehorakennuksessa mun pakko sanoa varmaan Broidi, että et kyllähän se on niinku ehkä eniten niinku vaikuttanut mun saliharrastuksen aloittamiseen, että niinku silottanut tietä ja näyttänyt mallia. Treenattiin yhdessä silloin alussa. Mähän aloitin heti treenaamaan niinku jonkun kanssa, joka oli vielä mua paljon pidemmällä, joka varmaan on vaikuttanut aika paljon siihen, miten nopeasti on päässyt sisään. Joo. Vaikkakaan kehorakennusta en ole harrastanut niin kuin oikeasti kehorakennusta vasta kuin muutaman vuoden, jos miettii ihan, että milloin se on muuttunut se mindsetti siitä runnomisesta siihen semmoiseen vähän fiksumpaan reenaamiseen. Mä asun Lauttasaaressa, Helsingissä. Halla-aho. Mitä kaikkia urheilulajeja seuraat? Kyllä mä seuraan aika paljon. Siis, no, jääkiekko nyt on ehkä on noin MM-kisat, mutta kyllä mä futista seuraan ja jenkkifutista. Nyrkkeily, se on niinku ehkä se ykköslaji. Välillä aina noita vapaaottelu. Mutta ehkä se on se nyrkkeily on se ykkösjuttu. Joo. Vapaaottelu mun mielestä on tylsistynyt viime aikoina. Ehkä mä en ole vaan seurannut sitä. Niin. Siinäkin on ehkä se show-juttu enemmän se. Mm. Että sitten usein ne matsit on vähän sellaisia. Mm. Mun mielestä sieltä on vaan poistunut ne, mitkä oli mun vanhoja suosikkeja siis. Joo. Että niin kun mä tykkäsin nähdä väli Chuck Liddellin siellä pyörittelemässä sitä hanskaa ja tyrmäävällä ykkösellä. Sitten mä halusin nähdä GSPin todella monipuolista ja sitten oli Silva, joka aina voitti. Brock Lesnar niin kuin jännitti varmaan eniten silloin katsoa, kun Brock oli siellä. Kun se vähän niin kuin tiesi, että se on alta vastaan, mutta se oli niin friikki, että kun porukka pyöri takaperin kuperkeikkaa. Niin kuin, et semmoinen puuttuu. Mä en myös itse McGregoria, kaikki kunnia hänelle, niin mä en ole hänen matseja oikeastaan koskaan katsonut. Mä olen somessa seurannut, ja nyt se voitti taas. Mun mielestä semmoiset... Mä taas näen, että se show on poistunut. Siis se on varmaan show niin kuin siinä mielessä, että rahaa tehdään helvetisti, mutta semmoiset erikoiset, uniikit tyypit on pikkuhiljaa poistumassa sieltä. Joo. Ja John Jones, eikö se ole sen niminen, niin silläkin on näitä käryjä ollut ja muuta. Että sitä mä tykkäsin seurata sitä tyyppiä. Joo. Että ehkä siellä on tulossa ja nousee taas jotain, mutta mä ehkä hain siitä, mä en hirveästi tykännyt, kun Tito Ortiz aina paini ja pamolle siinä maassa. Näin. Se oli mun mielestä hirveän tylsää, vaikka se olikin niin kova. Sehän niin kuin oikeasti niin kuin hieroi sen kyynärpään jokaisen silmämunaan. Mm. Mä niin kuin en tykännyt siitä. Sitten kun sinne tuli enemmän niitä pysty- ja monipuolisia tyyppejä, niin sitten se alkoi kiinnostaa. Ja sitten Ultimate Fighter, se reality show, niin se kanssa nostatti tosi paljon ihan sitä suosiota. Joo, mäkin siitä katsoin ne pari ekaa. Just ne pari ekaa, joo. Forrest Griffin ja
kumppanit, joo, ketä sieltä tulikaan, Michael Bisping ja muut. Mutta jostain syystä se, mä muistan kun UFC:n uusi numero tuli, niin se oli siis semmoinen, että sulla oli popparit, joo, ja kaikki valmiina. Et se oli niin siisti. Nykyään niitä tulee, en mä edes tiedä, milloin ne on. Sitä, se oli varmaan ensimmäinen urheilulaji, mitä mä seurasin niin kuin aktiivisesti. Mä en ole koskaan niin futis ja lätkä jätkä ollut. Että. Chuck Liddell on kyllä. Chuck on vieläkin siis aivan uskomaton persona, että kun sillä oli Dudesonit on saanut sen vieraaksi, muistaakseni. Ai joo, okei. Okay. Ja muistaakseni siinä niin kuin se sai niin kuin lyödä. Joo. Ja kun se sitten teki sen jonkun, oliko sitten vartalo vai oliko jopa ihan niin kuin kunnon tyrmäysisku, niin sen jälkeen, kun se oli silleen niin kuin, se oli sen näköinen, että se oli valmis niin kuin matsi, että silloin se niin kuin, ja sitten se oli niin kuin valmis. Se oli siellä matsissakin aina semmoinen niin kuin pelottava vastus, vaikka se tyrmättiin tosi, joku sen tyrmäs tosi rajusti. Olisiko se ollut Foresti tai joku Bisping, kun tyrmäs sen silleen ihan kanttuvei, että se vähän niin kuin loppui sitten siihen se matka sitten. Et se oli mielenkiintoinen. Niin se oli Jukka, aivan, se oli tää Jukka, joo. Ei ollut, joo, kyllä. Ja se on mun mielestä ollut muillakin videoilla. Chuck on kyllä mahtava. Mahtava. Mun mielestä sillä oli aina semmonen möhön maha. Ja mulla ei ole vaan mieleen jäänyt siitä sen tyylistä, että sillä oli vaan se takaolka vaan siellä. Se odotti sitä, hyvä, ettei pyörittänyt sitä siellä, niin sit se lähtee. Ja niinhän se sit saikin, one shot. Ja sitten toi, niin, no täällä on ollut wrestling-äijäkin vieraana, toi Starbuck, niin okay. niistä ajoista tuli mieleen Bill Goldberg. Se oli semmoinen, siihen pisteeseen asti mä katoin WCV:tä. Se oli semmoinen, kun se tuli sieltä tulipatsaiden keskeltä ja hengitti sitä savua ja se oli hieno. Arturi on 36. Joo, kyllä. Mitä sun perusarkipäivään? Tai miten sun perusarkipäivä kulkee? Ei oikeastaan ole sellaista peruspäivää. Välin mä oon yöt töissä ja välin mä oon päivät töissä ja välillä on vapaata. Teetkö sä valmennushommia? Siis, joo. Eli voiko ottaa suun yhteyttä joku? Että onko sun silleen tilaa? No, tilaa on, joo, vaikka kuinka paljon. Mutta sitten taas, kun mä en sillä tavalla sitä niin kuin sen rahan takia tee, niin tavallaan sitten mä haluan ottaa sellaiset ihmiset valmennukseen, kenet mä itse haluan ottaa. Mm. Et totta kai saa ottaa yhteyttä, mut siis mielellään mä haluan valmentaa kisaajia. Sitten mä valmennan myös niin kuin esimerkiksi sellainen ammattinyrkkeilijä kuin Timo Laine. Mä teen sille fysiikkaa ja ravintovalmennusta. Okay. Mutta niin kuin lähinnä se on siis sellaisia kilpailijoita, kenestä mä näen, että niillä on mahdollisuutta ja kenellä on itsellä niin kuin kenestä mä näen, että niillä on se halu siihen hommaan. Joo. Et yhteydenottoja onkin aika paljon, mutta sitten niinku välttämättä kaikki ei kiinnosta. Joo, ymmärrän. Jos se olisi niinku mun päivätyö, se leipätyö, niin silloin tietysti ottaisin kaikki. Mut nyt. Uudestaan sama kysymys. Muistatko, minkä kokoinen olit salilla käymisen aloittaessa? Aloittaa salilla käyntiä. No siis silloin oli yläasteella, mutta niin, laiha. Onko tuohon mitään sanottavaa? Niin, kyllä mä luulen, että jos ne jonkun muuttaa väkivaltaisesti, niin silloin pitää olla jo
valmiiksi jotain vikaa päässä. Seuraatko nykynyrkkeilijöitä? Joo. Tyson Fury. Siis Lomachenko, se on tämän hetken lemppari. Sitten tietysti raskaassa Joshua ja Wilder. Mutta Lomachenko on nyt niinku. Sitten on tietysti tulossa GGG-Kanelomatsi. Se kiinnostaa, mutta se Lomachenko on niinku. Onko se minkään sarjan nyrkkelijöitä? Mihinköhän se Lomachenko nyt nousi? Ja ne on jotain reilu 60 kilosia. Onkohan sitten toi Canelo ja Golovkin, ne on jossain reilu 70 kilosissa. Okei, okay, okei. Okay. Ei ole raskaan sarjalaisia kiinnostavia. No siis tämä Wilder ja ne on raskaan, Joshua. Joo. Mä en nyt itse seuraa yhtään. Onko se enää se venäläinen? Enää matsaako se? Eikö se ole joku Kalju? Kalju helvetin iso äijä. Mikä sen nimi olikaan? Kalju venäläinen. Klitschenko tai joku? Ei. Ei, kun muistaaks mä väärin. Semmonen helvetin iso äijä. Nyrkkeilis raskassa. Chatti muistaako? No joo. Mulla on, en ole pitkään aikaa seurannut. Joo. Nyt Joshua voittaa Povetkin. Ja Khabib voittaa McGregor. Valuev. Olikohan se joku Valuev, joo. Oliko se iso? Eikö se ole semmoinen monsterin kokoinen? Klitschko. Valuev. Pakulski. Klitschko. Klitschko lopetti vai? Joo. Okei, okay, sen mä muistan, joo. Musta tuntuu, että mä en ole seurannut nyrkkeilyä. Mä en koskaan kunnolla, mutta ainakin, että mä muistan, niin oli Mike Tyson. Mm. Niin kuin silleen, että sen, siinä oli jotain sellaista, mitä ei ainakaan mun mielestä on niin kuin nähty enää sen jälkeen. Joku sanoi, että joku tämän tyyppinen on tulossa, mutta se ei ole kyllä ihan niin iso äijä. Joo. Siis sellainen oli kuin Roy Jones Jr. Se oli mun lämppari. Joo. Morjesta, herra Iini. Ja sitten vieläks tää, onko sekin mennyt siirtynyt eläkkeelle, tämä vapaaottelija, joka oli, ei UFC:ssä, mutta siellä jossain toisessa, tämmöinen venäläinen mies, joka oli niin aina, Fedor. Fedor, joo. Se oli jännä, kyllä, kun se oli, joo. Aina käänsi sen matsin. Joo, ja kyllä se on tainnut jo lopettaa. Joo. Kyllä, mutta joo. Gregor, tietysti se on kyllä, olihan se todella kiinnostava se sen nyrkkeluottelu, vaikka se oli arvattavissa, että se sen ehkä häviääkin, niin kuin kertoimetkin sen osoitti, että näin se oli. Mutta se kiinnostava oli nähdä. Joo, oli. Siinä oli niin, se ennakkohype oli niin. Se oli kova. Mieltä, se oli mieltä. Joo. Kyllä nettoskin siitä aika hyvin. Ja eräs striimissä ollut vieras nuori kundi, pokeriammattilainen täälläkin, tunne hänet entisestä työstä. Ja sitten pari kertaa, niin tietysti nämä pokerikaverit, kun niillä on sitä ylimääräistä, niin sekin oli petannut 100 000 euroa okay. Mayweatherille. Joo. Ja voitti. Joo. 1,2 kerroin. Pieni okay. 20 siitä koti. No niin. Mutta varmasti moni myös otti riskin ja laittoi. Isompiakin, ja kuulemma isompiakin summia oli siis petattu silloin hänenkin piirissään, mutta myös sille McGregorille. Ja silloin, en tiedä, muistaako joku kertoimia, paljonko oli, jos McGregor olisi voittanut, varmaan aika kovat. Jos voittaja oli 1,2, niin se varmaan häviäjä oli varmaan aika paljon isompi. Joo. Mutta itsekin, en tiedä miksi mä en sitä tehnyt, mutta olisi voinut ihan niin kuin läpällä heittää sinne jonkun 500 se. Ja ottaa sieltä 7 ns ulos. No, täällä on kyllä karu. Mä näin Arturin, en muista milloin viimeksi, sitten kun näin nyt, kun sä oot kasvattanut ton parran, mä sitten tohon, kun vielä semmonen punainen flanellipaita päälle ja tukki tohon päälle, niin se on aika hyvä kuva.
Otetaanko semmoinen kisojen jälkeen? Otetaan. Joo. Mä katsotaan uusi kamera, niin... Niin. Käydään tuolla mettässä kaatamassa yksi puu eka. Mitäs täällä, Mirakuen? Artturi Kallio vierana. Helenius on parhaat päivänsä, niin se oli vähän silleen harmi. Sekin oli ihan potentiaalinen. Musta tuntui, että se ei välttämättä sieltä enää nousi. Nythän se on hävinnyt jo huonommille, kun hän itse on niin kuin ränkätty, eikö vaan? Vai onko? Joo, joo, ja sitten... Niin, vaikka se on voittanut, niin se on tainnut tippua siellä pisteessä, ettei se... Jep, jep. Kyllä mä luulen, silloin kun se oli siellä... Oliko se Sauerland-talli siellä Saksassa? Niin siellä se treeni oli vaan niin paljon kovempaa ja laadukkaampaa. Että kyllä sitten näkee, että se ei ole täällä vaan treenannut. Joo, okei. Okay. Katoppa, tuossa se lukee. Ei kun ekat bettaukset tuli ulos, ottelu julkistettiin koneelle plus 1100. Vittu. Siis ajattele, jos olisit 100 tonnia laittanut sille, niin kuin joku pokeri. Ja varmaan joku tekikin se. Siinä on kyllä kova kerro. Satasellakin olisit voittanut 11 tonnia. Niin sen olisi voinut ihan heittää niin, sinne. Ihan, ihan läpällä. Et laitat Mayweatherille sen ison summan, kun olet täysin varma, lainausmerkeissä. Ja satasen McGregorille. Mm. Kato, 11 tonnia. Miten noin kaksi isoa mörköä? No mä oon 28 ja Artturi on 110. Joo. Siinä on vähän ero. Ei nyt niin iso ero kuin ennen vanhaa, mutta on siinä kuitenkin. Mm. Mutta sullahan on niinku, kun sun rakennehan on semmoinen niinku, muistan kun mä näin sut salilla joskus vuosia sitten eka kertaa. Mun mielestä mä olin nähnyt, siis mun on sellainen mielikö, että mä olisin nähnyt sut joskus pienempänä. Joo. Mutta mä en vaan saa nyt mieleen, että sekoitaanko mä johonkin toiseen, oot sä käynyt joskus Meijossa jo kauan sitten, ja sitten oli pitkä tauko, sä tulit Meijossa. Onko niin käynyt? Että sä olisit käynyt Meijossa joskus 2005-2006. Mä oon käynyt silloin silleen, että mä oon ottanut kuukausikortin ja sitten mä oon käynyt puoli vuotta muualla tai vuoden muualla. Ja... Mulla on semmoinen mielikuva, mutta mä olen väärässä. Mä sekoitan johonkin toiseen mörköön. Mutta kun mä näin sut sit, niin kuin myöhempinä aikoina uudestaan, niin mä katsoin, että vittu sä oot kasvanut niistä ajoista. Mulla on semmoinen mielikuva, että olisi tullut niin kuin helvetisti lihasta lisää. Mutta ehkä mä sekoitan sen johonkin toiseen. Mutta joo, sulla on aina ollut semmoinen friikkimäisen iso se fysiikka. Mm. Että tota, olemme olleet kuitenkin samoissa kisoissa. Mä oon ollut samassa kisassa Artturin kanssa. Se oli 2016. Mutta eri sarja. Pikkusen eri sarja. Ei voinut olla 1100 kerran. Niin, no mäkin, niin voiko se olla tosissaan noin iso? No, tossa joku kirjoitti sen. Ehkä se on riippuen vähän missä sen pettaa sitten. Anteeksi, 10 euron petilti 11 tonnia, sorry. True, my bad. Se on sun 100 tonnia, se 100 se, joo. Tulee tupeen rammui, kyllä vaan, laitan sen kyllä. Ja sitten voi katsoa Twitchistäkin sen jälkilähetyksenä täältäkin portaalista. Voidaan seistä vierekkään, kun lopetellaan. Jenkessä kertoimet ilmoitetaan eri tavalla, okei, okay. No se voi olla joo. Se voi olla. Meillä on tässä Evil Morty-haastattelu, joka on alkanut tuossa 20:06. Ollaan tässä varmaan pikkuhiljaa lopettelemassa pari tuntia. Varattiin tähän. Niin herai, niin muuttuuko ne, niin ne kertoimet siis muuttuu koko ajan siis, vaikka sä oot yhdellä kertoimella vetänyt. Okei, niin tietysti joo. Se ei niinku jää se, millä sä oot se ostanut. Hey, tuossa lukee. When the fight was first announced, the Westgate Las Vegas Superbook had Mayweather as minus 2500 favorite and McGregor plus 1100 underdog. Okay. Mitä sulla on shakerissa? Hera, suklaamakusta. Okei. Okay. No, ollaanko me kysytty jo, että mitä sä, niin kuin paljon sä nyt syöt kaloreissa? Nyt mä en ois laskenut. Mitäköhän mä sanoisin? Varmaan joku 3 tonnia. Aika vähän.
No se on kyllä oikeasti aika vähän. Onko nälkä? Ei oikeastaan. 3 tonnia. Sehän on saatana saman verran kuin mä syön. Mä olin tossa, hyvänä päivänä. Mä olin niin pitkään treenaamatta. Siis mä en saanut tehdä mitään. Niin siinä sit söi niin vähän, kun ei treenannut, niin ei ollut nälkäkään. Ja nyt kun on alkanut treenaa, niin sitä on sit pikkuhiljaa nostanut. Okei. Hei, muuten tuli muuten mieleen, oot sä käyttänyt sitä korsettisysteemiä? Joo. Ja kerropa vähän siitä, että onko siitä hyötyä? On. Miten pitkään, miten sitä tulee käyttää? Koko ajan, vain treenissä? Siis jotkut käyttää vain treenissä, jotkut käyttää koko ajan, jotkut käyttää varmaan nukkuessakin. Silloin kun mä oon käyttänyt sitä, niin mä oon käyttänyt sitä tavallaan silloin kun mä oon hereillä ja en oo salilla. Mä en oo ikinä sitä, tai siis ainakin se mikä mulla on ollut päällä, niin mä en voi kuvitella, että mä treenaisin sen päällä, koska se on oikeesti, siis on sellaisia vähän kevyempiä korsetteja, sellaisia, sanotaan niitä nyt waist trainereiksi. Sellaista sä voit käyttää, mutta toi on siis sellainen, missä laitat niitä hakasin, tietsä, ja se vetää ihan, että siinä on niinku huono olla. Niin mä en ainakaan sitä voisi treenissä käyttää, mutta niinku treeni ulkopuolella. Onko se mitannut sitten paljon lähtivyötärä senttejä? Minkälaista on odotettavissa? Mä en ole mitannut paljon, on lähtenyt niinku, tai sen takia, ja mä en ole sitä koko aikaa käyttänyt, mutta niinku, silloin 2015 kisoja ennen mä sitä käytin niinku eniten. Ja en mä osaa senttejä sanoa, mutta selkeä hyöty siitä on. Ja no, kaikki nuo ammattilaiset sortsia klassikissa ja naiset käyttää sitä. Joo, mä oon sen aina koittanut koskaan. Joo. Mä oon kuullut kyllä, että se on... Mä oon kuullut tämmösen jutun, että nainen bikini ehkä, tai jompikumpi body fitness... Sama tilanne ennen kisaa ja sama henkilö vuoden päästä korsetin kanssa 9 senttiä pienempi vyötärä. Joo. Et se on aika paljon. Joo, se on kyllä se auttaa. Mutta siihen auttaa muutenkin niinku, siis ihan siinä treenaamisessa se, että miten sä treenaat. Esimerkiksi Aleksanderin kanssa 2016 se kisasi silloin syksyllä. Ja sitten me aloitettiin se yhteistyö siinä. Ja 2018 keväällä, niin sillä oli 6 senttiä pienempi vyötärö. Ja olikohan 6 kiloa painavempi. Aika älytön. Joo. Ihan vaan sen takia, että niinku... Tietyt jutut jätettiin pois. Joo. Treenissä. Kyllä. Mä en ole käyttänyt sitä korsettia, mutta mä huomasin jossain vaiheessa vuosia sitten, että mä niinku pullistin mun vatsaa ulos kovissa kyykyissä ja prässissä. Ja sitten mulla saattoi olla vyökin siinä sitten niinku tuki enemmän. Joo. Jossain vaiheessa mun rupesi särkemään tänne näin, kumpaan suuntaan se meneekään. Sille, että se niinku tuntui, että se kun mä vien jalan tohon, niin se alkaa niinku sattumaan. Joo. No sen sijaan, että mä käytin sitä korsettia, niin mä rupesin niin kuin, varmaan painotkin sitten pieneni, niin sen sijaan, että mä ottaisin semmoiset superpaineet, niin mä vähän niin kuin jopa puhasin niin kuin ilmaa ulos ja prässissäkin vaikka, niin mulla on niin kuin vatsa sisällä, vedettynä sisään. Ja jännä, miten se muuten ottaa enemmän jalkoihinkin. Et kun sä unohdat sen keskivartalon siitä, niin painot tietysti pienenee, mutta se on jotenkin niin kuin enemmän sen sille lihakselle. Joo. Että varmaan vähän sama asia, mutta vieläkin kovempi hyöty saisi sit siitä, että se olisi vielä sitten tuossa, vetääkö se oikeasti jotain sisuskaluja kokoon sitten, vai vain se, että ne ei aktivoidu ne kyljet. Niin, mä luulen, että
että siinä tavalla, jos sä sitä prässiä tehdessä sitä pitäisi, niin se sama ei toimi siinä. Että sä venät sen vatsan sisään, niin se vaikuttaa siihen lantioasentoon silleen, että se menee paremmin etureisille. Joo, aivan. Joo, joo, just näin. Joo. Mä vaan huomasin se, että joo. Se ei enää tuntunut hyvältä. Mä muistan kauan sitten, niin mulla oli siis, mä en osannut vetää vatsan sisään. Se oli koko ajan ulkona. Joo. Silleen niin kuin levossa, tiedätkö. Sitten kun mä kävin fyssarilla mun alaselkäkipujen takia, sitten se teki muutaman testin, mutta se nolottaa oikein. Niin mä en edes pysynyt niissä asennoissa, missä syviä vatsoja piti jännittää. Mä sanoin, siinä on varmaan sun ongelma se fyssari. Sitten mä opettelin sen semmoisen, mitä naiset on saanut kautta aikoja, että koko ajan on pieni jännitys täällä. Mutta ei kuitenkaan siis semmoinen älytön, vaan semmoinen pieni jännitys vatsassa. Ja sitten kun sen vie treeniin, oikeastaan kaikkiin liikkeisiin, niin huomaa, kuinka tämän saa pois siitä hommasta. Te voitte testata itsekin niitä syvien vatsojen niin kuin harjoituksia silleen. Yksi olisi, että sä makaat selällä, nostat lantion ylös ja yhden jalan ylös. Joo. Ja vaihtelet sitä jalkaa. Okei. Että sä niin kuin oot yhden jalan varassa ja toinen ylhäällä ja niin kuin sun lantio niin kuin ylhäällä. Ja aina yksi jalka laskee. Joo. Ja teet sitä harjoitusta vähän aikaa, niin huomaat, kuinka se jännittää sun syviä vatsoja. Joo. Että tommosilla niin kuin näkee, että kuinka ei pelkästään se lankku, vaan myös toiste päin. Joo. Niin se oli aika hyvä sellainen herätys, että hetkinen, täällä on vissiin vähän heikko tää pakki. Joo. Ja tämä oli siis pointtina, että jos ei halua, niin kuin, jos ei ole voimannostoja, niin sillähän sitten on ihan sama, miltä se lantio näyttää, että kunhan siellä on vaan voimaa. Kuinkahan moni meni kokeilemaan lattiollista? Miten bodareinen suolisto pysyy kunnossa, kun teidän ruokavalio koostuu vain rahkasta noista keinotekoisista makeatosaineista terästyvistä proteiinijuomista? No nyt on aika paljon olettamuksia siinä. Tämä on stevialla makeutettu, ettei ole keinotekoisia. Mutta niin, aika harvalla se on varmaan rahkaa ja proteiinijuomia, eiköhän se yleensä ole sitä. Ihan peruskana ja riisi ja kaurapuuro. Itse asiassa toi on niin kuin iso vaiva, ei pelkästään kehorakenteilla, vaan kaikilla muillakin ihmisillä tulee olemaan yleistyvä vaiva. Ja lääkärin kanssa on tästä puhunut, että enemmän suolistosairauksia on nyt niin kuin tullut esiin. Ja jollekin se äityy siihen oireyhtymään, vai mikäli on nimeltään, jo paskanat välillä verta. Ja syytähän ei niin kuin tarkkaan tiedetä, onko se stressi. Onko se lisäaineet, onko se yksin toikkoinen ruokavalio, mutta siihen nykyiset PT:t kiinnittää aika paljon huomiota. Et meidänkin valmennuksissa ja mun ruokavaliossa aina on vihreäkset mukana siinä. Siinä on niitä semmoisia puhdistavia ainesosia ja että se ei koostuisi yhdestä lihasta se ruokavalio, koska sehän niin vaan just taksaa sitä elimistöä, että sulla on vaan pelkkää punaista lihaa siellä. Joo. Mä huomasin, että jauhelihan, punaisen lihan niin kuin vähentäminen, ei kokonaan lopettaminen, vähän sillä vatsan turvotusta tosi paljon. Ja tämmöisiä perusongelmia, mitä on miehillä ja miksei naisillakin. Että ei enää pieretä niin paljon, eikä turvata vatsa. Joo. Silloin kun syötiin se 4-5 purkkiä rahkaa päivässä, voi herra jumala, se oli raskasta. Siis se oli niin kuin, jos et pääse pierskelemään töissä ja sun vyö kiristää tossa noin, niin voi vittu, se oli kipeä se vatsa. Mä joskus, siis tästä on tosi kauan aikaa, mä söin paketin eloveenaa ja 10 rahkaa päivässä. Joka päivä. Se oli ihan hirveä. Todennäköisesti tulehduksellinen suolistosairauksen taustalla ankea ja suppea mikrobiympäristö, se, että meillä ei ole enää loisia. Joo. Kannattaa ottaa vakavasti sen suoliston, vatsan toiminnan, suoliston toiminnan niin kuin nykytila ja etsiä siihen ratkaisuja, koska jos se menee pahaksi, niin se on sellainen, että se ei lähde pois.
Ja se on, mulla on parikin kaveri, jolla tää on, ja se aina välillä tulee esiin. Joo. Ja se on kuulemma ihan kirjaimellisesti perseestä. Ja stressi laukaisee sen ja kaikki muut. Joo. Että se, että tuleeko siitä nyt syöpä, niin ei nyt ehkä lähdetä niin pitkälle, mutta niin, että se vaikeuttaa elämää ja sun pitää juosta pytyllä koko ajan sitten silloin, kun se on päällä. Mulla on onneksi niin kuin hyvä, paljon parempi se. Että se lähinnä just se, että vatsa ei ole niin turvonnut koko ajan pinkeä. Mm. Ja paljon pienemmät annokset. Että vaikka kaloreita yritänkin syödä enemmän, niin mä en syö kerralla valtava annosta. Joo. Se on ollut yksi iso, okay, iso tekijä. Et vaikka sit useammin niitä samoja annoksia ja entsyymejä sitten siihen väliin. Ärtyvän suolen oireyhtymän syytä ei tarkkaan tiedetä, no niinhän se oli. Noin 20% IBS-tapauksista saattaa selittyä äräkän vatsataudin jälkitautina. Joo, monet potilaat ovat saaneet siis saada taudin kaukomatkan tulleessa geenillä, lääkehoidolla, antibiootilla, liian sterillä ympäristöllä, ruokavalilla, kapeutunut, saattaa olla näppiset pelissä. Joo, näinhän se on, just näin. Toi antibioottihan on yksi semmoinen, silloin kun se on, mun yksi kaveri salilta, itse asiassa oli semmoinen vatsavideo, Anssi, Koskisen Anssi, niin hän oli saanut ensimmäistä tai ainakin niin kuin harvoin, niin sai tosi, tosi pahan bakteerin. Okei. Okay. Taikuissa, missä hän olikaan. Ja ennen kuin hän otti antibiootteisia, niin se kävi testeissä Suomessa ja todettiin, että se on varmasti bakteeri. Joo. Ja sitten vasta täsmähoitona se. Että sitä annetaan liian helposti ulkomaan matkoilla sieltä. Joo. Vakuutuksesta. Joo. Niin, niin sehän on just semmoinen, että ripuliin ei saisi syödä antibiootteja. Jos ei tiedetä varmasti, että se on joku bakteeri. Jos teille syötetään antibiootteja joka ikiseen flunssaan, niin kannattaa ehkä kieltäytyä niistä. Koittaa hoitaa se jollain muulla tavalla. Esimerkiksi apteekista saa sellaista hyvin voimakasta probioottia kuin Vivomix. Okay. Se on kylmässä jopa säilyttävä. Joo. Se on semmoisia pieniä sokeripussin näköisiä. Ja se on tosi kaiket tosi tehokas. Ja sillä mä sain esimerkiksi, mullekin taivaassa meni vatsa sekaisin. Okay. 2 viikkoa se reissun jälkeen vielä oli vatsa. Niin sillä mä sain sen, tai sillä plus normaalin ruokavaliolla, niin mä sain sen kuntoon. Et ehkä ensin koittaa noita. Jos siis kyseessä ei ole joku bakteeri, minkä voi kannattaa hoitaa pois. Joo. Et jos lähtee taimaaseen, niin ottaa Vivomixit mukaan. No niin, tai jopa ennen sitä. Niin. Jopa ennen sitä. Se on aika kallis. Se on aika kallis, sitä on aika vähän siinä. Että se on vähän semmoinen, että ehkä joku ihan perusprobioottikin toimii, mutta se on semmoinen, mitä triljoona mikrobia siinä sitten onkaan. Vivomix, joo. Sen saa ilman reseptiä. Sitä suositeltiin mulle, kun mulla oli vatsa vähän sekaisin. Onko muut huomannut, että kaurapuurosta tulee vatsavaivoja? Mulla ei tule. Mulla se toimii todella hyvin. Ei mulla. Joo. Mulla on siis, joo, ei ole siitä, onneksi. Pasta oli sitten taas semmoinen, että se pistää kyllä sekaisin vatsa. Ja alkoholi. Hyvä vertailu, pasta ja alkoholi. Kato, kun lasagne ja valkoviini, niin seuraavan päivänä on aivan varma, että siellä ei ole yhtäkään siinä vedessä semmoista kikkaret. Ne on kaikki siinä posliinin reunoilla sen jälkeen. Räjähtävästi. Joo. Minä olen säästynyt antibiota hyvin juuri elämäni ensimmäisen antibiota. Mullakin on varmaan niitä, no nuorempana joku korva tulehduksen takia vissiin syötettiin aika paljon, mutta sitten vanhemmalla ei niinkään paljon. Käytätkö alkoholia? En käytä. Mulla olisi tuolla kyllä hyvä viski, että jos haluat pienet. Ei viski, ei kyllä. Siideriä löytyy. Ei siiderikään oikein. No mikä se on? Mikä on sun myrkky? Mikä on mun myrkky? Nyt tulee lista. Alkoholipuolelta.
Kyllä mä Votka. Oho. Joo. Sitäkin löytyy. Virun valkeita. Ei. Ai se on vaan ruski standard. Joo. Joo. Paljon sun käden ympärys. Haluatko et mitata? Ei mitata. Jokaisen vieraan tulee mitata havis. Ai se tulee? On, se on, joo, joo. Ei nyt, ei mitata. Älä nyt. Ei, niin se on niin pieni, että ei pysty. Tässä se olisi. Arturi on ainut vieras, ketä mä en uskalla pakottaa tuolla. Se poistaa mut muuta tästä huoneesta. Stolichnoi, joo. No se on ihan hyvä kyllä, joo. Pakko, kato nyt sä ettekin sanot pakko mitata. Vielä kun te puhutte sitten kertoimesta, tuo 1100 kerron tarkoittaa, että LV-betillä voitat jotain, mutta ei todellakaan 10 euroa voittaisi 11 000. Mitähän se sitten tarkoittaa se kerro? Mitataan. Elää lähe Arturiin pakottamaan. Joo, en. Yritä edes joka väkisi ottaa mitta. Ei toi tekisi yhtään mitään. Se ei vaan jännittäisi. Oli. Onhan se iso. On se mittaamattakin penttiin. Maitoholisti vielä tuohon sitten se kuva siitä yhdestä semmoisesta, missä on ne kaksi portsaria ja sitten semmoinen täysin mukiloitu ukko siinä välissä. Sitten ne kaikki hymyilee ja toiselle on hampaita ja se on silleen, päästiin yhteisymmärrykseen ihan vaan puhumalla. On kysytty 60 ja 30. Hanska voitti. Siis mä en tiedä tätä kysymystä. En mä oo mitään tuommoista munuaisarvon kreaa mitannut. Siis se on, mikä mulla, se on ollut joku ihan järjetön, siis okay. Jonkun kovan treenin jälkeen. Okei. Okay. Siis mä en nyt muista, mutta siis mä en tiedä voiko se olla joku 10 000. Mut siis sanoikin lääkärissä, että jos sulla on paljon lihasmassaa, jos sä oot treenannut just, niin se on korkea. Okei. Käytkö sä siis mittaamassa arvoja omaa niin kuin terveydentilaa? En mä nyt mitenkään säännöllisesti, okay. Mut nyt kun on ollut leikkauksia, niin siellä aina niin ottaa joo, sen tulehdusarvot. Joo, aivan joo. Mä olen käynyt 30-vuotiaana työpaikan puolesta semmoisessa täystutkimuksessa ja kaikki oli kunnossa, kolesterolit, kaikki oli. Se on se, että ne oli kaikki keskellä. Paitsi toi hemoglobiini oli korkealla. Joo, mutta silti rajoissa. Joo. Kreatiiniarvo 100. No se on vähän eri kuin 10 000. Okei. Okay. Testot on aina korkealla Abambofu. -60-100 on normikrea-arvo. Okei. Okay. Eli 10 000 on aika hullu. Joo, jos se nyt on toi sama. Joo, niin jos se on se sama arvo, joo. Kuulostaa vähän eri arvolta, jos 100 on normi ja 10 000. Tekeekö bonaukselle jo rahaa vuonna 2018? Joku tekee, joo. Edes ammattilaistasolla ei tehdä sitä rahaa, jos ei sulla ole jotain Rich Piana-tyyppistä somenäkyvyyttä. Et ne palkintorahat, mistä on olympiassa, mä en tiedä, onko nyt noussut, ne nousee joka vuosi, mutta se on 400 000 dollaria joo, se pääpalkinto. Joo. Ja sekin on ollut vähemmän ennen vanhaa. Ja sen todellakin saa vain yksi. Joo. Et se on vähän... Joo. Ja jostain mä muistan, että mä olisin lukenut, että
silloin kun oli Maseltek oli vielä kova, niin Mr. Olympialahan oli aina, oli Colemanilla ja sitten oli Cutlerilla ja taisi olla alkuun vielä Phil Heatillä, niin kun se perusti sen oman sen lisäravinnemerkkisen. Niillä oli Maseltek ja siis se oli joku niinku yli miljoona vuodessa, minkä ne sai sieltä. Joo. Sponsori. Joo. Rahaa. Okei, okay, okei. Okay. Mutta nythän se on johonkin kadonnut se koko firma. Tänä vuonna price pool 1,2 miljoonaa. Mitenköhän se jakautuu? Kyllä mä silti luulen, että se... Eiköhän se ole se sama. Joo, joo. Olympia voittajat saavat vuosipalkan verran kuudenteisiin asti. Tietysti ykkönen saa siis helvetisti enemmän. CK. Krea ei voi nostaa 10, vaan CK. Lihassolusta vapautuva kreatiini. Mitä se lukee? Kreatiini kinaasi. Okei, okay, joo. Okei, okay, joo, Limsiä. Kiitos selvennyksestä. Ja Tatskoista kysytään, milloin olet ottanut. Oli se 2.7 eka. Onko mitään sellaista, joo. Tarinaa taustalla? Ei, ei siinä ole. No pitkään niitä halusin, siis tosi pitkään. Ja sitten tuli sellainen tilanne, että oli mahdollisuus ottaa niitä. Ja sitten kaveri teki niitä, niin ne sai aika nopeasti ja vähän edullisemmin otettua sen. No, mitä kaikki saat? Ne eivät kai näe, eikä voida ottaa paitaakaan pois. Käsissä on, mutta mitä muualla? Rinta ja selkä. Joo. Et vatsassa ja kylissä ei ole, muuten koko yläkroppa. Paras leffa, mitä olet viime aikoina nähnyt? Mä näin jonkun hyvän leffan tossa. Mä en ole siis leffassa käynyt nyt pitkään aikaa. Mä katsoin Se oli aika hyvä se... Olikohan se 12 Strong, sen nimi. Siinä on niin kuin... Jenkkisotilaat lähti sen... World Trade Center -iskun jälkeen Afganistaniin ja niin kuin heti sen jälkeen. Okay. Joo. Ja sitten ne joutui ratsastaa sen hevosin ja taistelee. Se oli ihan... Joo. Joo. Max 50 olisi ollut McGregor. Okei. Okay. Ihan ok silti. Onko tatuoinnista ollut loppujen lopuksi mitään haittaa kisatessa? On varmasti. Tai ei ainakaan hyötyä. Kyllä. Arnold Golden Six vai joku muu, kun tauota pitäisi palata pajalle ja nykykunto hirveä? Golden Six. Niin, se on varmaan ihan hyvä. Mä itse en vaan osaa treenata niin kuin koko kroppaa kerralla. Niin, sama juttu. Mä tykkään niin kuin yhden tai kaksi lihasryhmää kerralla. Joo. Kokeile. Kokeile ja älä treenaa ehkä ihan tappiasti. Itse otan yleensä kaksi lihasryhmää tauon jälkeen käsittelyyn. Joo. Että jos mä normaalisti treenaan vaan selän, niin mä saatan treenata vaikka selkätakareidet tai rintakädet. Joo. Mutta sitten kun mä oon taas päässyt vauhtiin, niin sitten mä jaottelen niitä enemmän sitten. Joo. Teen niitä paikkotreenejä. Mä ehkä tykkään myös niistä, että, joo. Että jos mä teen olkapäät rinnan kanssa, niin mä saatan tehdä erikseen olkapäät sitten seuraavana muutaman päivän päästä. Ja mä vaihtelen sitä, mikä on se päälihasryhmä. Että joskus mä en tee olkapäät erikseen, mä teen vaan sen paikkona. Ja sitten mä teen hauiksi, kädet, okay. Hauisen ojentaa. Ja sitten toisella viikolla toistepäin. Että niin kuin se vaihtelee se, kumpi saa huomiota enempi. Mutta aina se olisi, se, aina kaikki lihasryhmät on, mutta ne on aina ne vaihtelee, milloin se on pääpainossa. Mutta selkä ja jalat ja rinta on aina, niin kuin ne pysyy. Ja sitten olkapäät, kädet, takareidetkin ehkä joskus, niin ne vaihtelee niiden priorisaatio.
Tuntuu, että selkä on niin kuin silleen kaikista kivoin treenata nykyaikana, nykyään ja rinta. Onko mikki likainen vai naarmuilla? En mä tiedä. Se on varmaan vähän likainen ja naarmuillakin. Tekikö Arnold oikeasti silleen, että teki kokkorpan kerralla usein? Kyllä se ainakin on väittänyt, että se oli joka päivä salilla, joka päivä treenasi kropa. 6 tuntia. Vai olisiko se sitten ollut, olisiko se sitten jakanut sen kuitenkin sitten 2 treenille per päivä, en tiedä. Oletteko kokeillut vastakkaisten lihasten treenosta per treeni, esim. Pelkkä selkärinta, mitä mieltä? Siis se toimii yllättävän hyvin, siis nimenomaan selkärinta. Mm. Mm. Mutta sitten jos vaihtoehto on se, että mä teen ne erikseen, niin kyllä mä mieluummin teen ne erikseen. Joo. Kyllä. Niskalenkki Arturista ja haban mitta. Rippentoen Starting Strength -ohjelmasta aloittelen. Ei mitään haju, mikä se on. Mee mieluummin www.penkkipunnallis.fi kautta nettivalmennus, ota sieltä aloittelijoiden ohjelma. Se on 2-jakoinen. Morjesta, Pondes. Se oli siis 12 Strong. Joo. 12 Strong oli se leffa. Mutta tässä oli 2 tuntia. Noniin. Mä olin vähän myöhässä, kun me aloitettiin, niin myöhässä, että 2,5 tuntia sä oot ollut täällä. Kiitos käynnistä. Kiitos. Me sovittiin 2 tunnin setti, niin ei mene liian myöhäiseen. Ja kiitos chatille. Mä jatkan vielä tästä ihan hetken aikaa, vaikka illan striimi, jos joku haluaa jäädä tänne odottelee, kun mä tuossa saatan Arturi ulos, niin jääkää toki kanavalle. Ja ne, jotka liittyy vasta nyt, niin mä laitan tämän videon penkkipunnallis.fiin YouTube-kanavalle, mutta se löytyy myös täältä Twitchistä tuolta videot-osiosta. Se voi mun mielestä alkaa katsomaan jo nyt sitä vanhaa lähetystä, jos haluaa. Tosin, mä en ole ihan varma toimiiko se ennen kuin mä oon sulkenut striimin, mutta ilmeisesti sen voi aloittaa nyt jo. Että voitte katsoa täältä sen heti. Ja myöhemmin sitten YouTubeen tulee sitten penkkipunnallis.fi-kanavalle. Ei tuu mun omalle. Mutta kiitos, Arturi. Kiitos. Palataan kohta.